Hyvät kuulijat, tervetuloa seuraamaan yleisöluentoa Papuja pallon parhaaksi. Tämä on kauden viimeinen luento aiheena, miten voimme tehdä ratkaisuja ja saada hyviä ratkaisuja, kun viljelemme papuja ja tutkimme, miten pavut vaikuttavat sitten ilmastopäästöihin. Ja tänään meillä on kaksi hienoa esitystä. Itse olen Liisa Pietola. Ja olen tuolla Sitrassa kestävän kehityksen ratkaisujen johtavana asiantuntijana. Ja minulla on todella suuri ilo toimia tänään tämän illan puheenjohtajana. Tänään on maailman ruokapäivä ja sikäli mitä otollisin aika katsoa asioita läpi siten, että miten me voidaan ratkaista ilmastoneutraalia maailmaa ja myös sitten meidän ruokaturvaa ja eläinten hyvinvointia ja myös maaperän hyvinvointia. Meillä on ohjelmassa tänään Asko Simojoki, joka kertoo palkokasvien viljelyn kasvihuonekaasupäästöistä, merkityksestä ja tutkimuksesta. Eli ollaan alkutuotannon juurella tämä ilta. Ja sitten toisessa luentosarjassa mennään lypsylehmien metaanipäästöjen vaikutuksiin. On todella tärkeää, että meillä on sellainen ruokajärjestelmä, jossa sekä pellon maaperä voi hyvin, eläimet voi hyvin ja yhdessä sitten voimme tuottaa hyvää ja laadukasta ruokaa ja vähentää ympäristövaikutuksia. Ja voidaanko me sitten tätä tehdä, kuinka paljon täällä Suomen maassa, mitkä on ne haasteet viljelijöille? Näistä me keskustellaan tuossa vielä loppuvaiheessa ja toivon teiltä kysymyksiä sieltä yleisöstä kovasti, että voimme katsoa, että miten me päästään näiden siten, että näitä papuja voidaan todella sitten tuottaa ja viljellä pallon parhaaksi, niin kuin tämä slogan hienosti sanoo. Muutama tekninen asia ensin. Eli todella pyydämme, että osallistutte keskusteluun. Eli lähetä kysymyksesi ja kommenttisi asiantuntijoille. Tuossa on teille tämä linkin osoite. Ja sitten somessa, kun twiittaatte, niin laittakaa tämä papuja pallon parhaaksi hashtagki sinne someen, niin saamme kiinni teidän ajatuksista ja kysymyksistäkin liittyen tähän iltaan. Jos äänet eivät kuulu kello 17 jälkeen, eli nyt on se aika, niin tarkista, onko selain mykistettynä. Mietitä selaimen sivupalkkia alaspäin. Äänen säätimet ovat ruudun vasemmassa alareunassa. Ja ovatko kaiuttimet sitten päällä ja äänivoimakkuus riittävä. Ja tuossa on vielä teknisen tuen numero, että siihen voi sitten myös olla yhteyksissä, jos tulee ongelmia. Eli tervetuloa kaikki mukaan. Olemme Leg for Lifein papuja pallon parhaaksi yleisön luennossa ja aiheena alkutuotanto. Ja miten voimme alkutuotannossa, ruoantuotannossa vähentää päästöjä, ympäristöpäästöjä ja etenkin kasvihuonekaasupäästöjä. Näissä on tämän päivän fokus. Ja ennen kuin päästään sitten ääneen nämä meidän kaksi tutkijaa ja asiantuntijaa, niin johdattelen tähän päivän kysymykseen. Vähentääkö palkokasvien viljely ja rehun käyttö ympäristöpäästöjä? Ja tosiaan niin tämä Leg for Life-hanke niin on koonnut paljon tutkimustietoa ja tänään sitten katsomme, että miten tämä kasvihuonekaasupäästöt ja meidän ympäristökestävä viljely, miten ne voivat edistyä. Puhun muutama sana Sitrasta, jossa toimin kestävyysratkaisujen johtavana asiantuntijana ja erityisesti työpöydälläni on maa- ja metsätalouden kestävyyssiirtymä. Ja tämän illan luentoaihe on mitä suurimmassa määrin juurikin tätä kestävyyssiirtymän edistämistä. Ja Sitran visio on se, että Suomi menestyy rakentamalla reilua, kestävää ja innostavaa tulevaisuutta, jossa ihmiset voivat hyvin maapallon kantokyvyn rajoissa. Eli saamme hyvää, laadukasta ruokaa ja siinä myös luonto voi hyvin, ilmasto voi hyvin, eläimet voi hyvin, maaperä voi hyvin. Eli näistä askeleista lähdemme etenemään. Ja Sitra on rakentanut kestävän ruokajärjestelmän paperia tässä viimeisen 6 kuukauden aikana. Ja näin olemme linjanneet, että monipuolinen maatalous ponnistaa alueellisista vahvuuksista ja on taloudellisesti kannattavaa
ja luontoa vahvistavaa. Se on vision ykkösasia. Ja kakkosena heti perään ruokajärjestelmä perustuu kestäviin viljelymenetelmiin ja teknologiaan sekä tuottaa riittävästi ruokaa ja tietoa kestäviä kulutusvalintoja varten. Ja tämä muutos on haluttu ja hyväksytty sekä toimijoita motivoiva. Eli tähän kytkeytyy hyvin monia kysymyksiä ja mielellään teiltä yleisöstä sitten tähänkin liittyen, niin toivon kysymyksiä, että miten me saadaan tästä muutoksesta haluttu ja hyväksytty. Ja kaikki saadaan mukaan ja ymmärtämään toinen toisemme. Sitran ehdottomat tavoitteet kestävälle ruokajärjestelmälle. Meillä on 4 tavoitetta ja 1 bonus. Eli kestävä maatalous sopeutuu luonnon kantokyvyn rajoihin. Ja tässä nimenomaan luonnon kantokyky tarkoittaa sitä, että sitä paikallisuutta. Meillä on globaali kantokyky ja siellä nämä tosiaan ilmastonmuutos, luontokato ja myös nämä typpikierrot kolkuttavat siellä globaalisti, mutta myös tänne kotimaahan kantautuu nämä tehtävät. Eli meidän täytyy pystyä sopeuttamaan toimintamme luonnon kantokyvyn rajoihin. Ja siinä vain kannattava maatalous on niin kuin mahdollistaa tämän siirtymän. Ja myös se, että suomalaiset sitten syövät kestävästi ja tekevät näitä kestäviä kulutusvalintoja. Ja että yhdessä viljelijät, tuottajat ja kuluttajat, koko ruokajärjestelmä, kauppa ja teollisuus, kaikki toimijat luo paikallista osallisuutta ja hyvinvointia. Tämä on se meidän niin kuin askelmerkkien sarja. Ja kun me tämän kaiken osamme, niin meillähän on hienoja valtteja viedä suomalaista ruokaa maailmalle laadulla ja ekologisuudella. Ja halusin nämä näyttää, koska nämä asiat, mitä olemme tuolla Sitrassa ajatelleet ja pohtineet, niin ne sopii niin hyvin tähän illan teemaan. Jos vielä katsomme vähän tuota planetaarista rajaa ja mitä se luonnon kantokyky on ja peltoviljely, niin vedestähän meillä ei ole pulaa. Me olemme vesirikas maa ja me voidaan tuottaa ruokaa muillekin, mutta meidän pitää parantaa typen ja fosforin kiertoa. Siinä pavut tulee avuksi ja tämä biologinen typensidonta, agroekologinen symbioosi eli paikallinen ravinteiden ja energian kierto. Meillä on maaperäratkaisulla mahdollisuuksia, eli me saadaan viljelykiertoa uudistavassa viljelyssä ja me saadaan mikroobit yhteisötoimintaan yhteistyössä ja karjatalousyhteistyöhön. Eli kun meillä on eläimiä hyvin niin kuin sopivassa suhteessa tuohon peltoalaan, niin kaikki palvelee toisiamme ja me voimme sitten niin kuin todellakin näitä kolkuttavia luonnon kantokyvyn rajoja niin vähentää ja sopeuttaa se toimintaamme niin, ettei sitten ylitetä näitä luontokadon tai ilmastonmuutoksen tai typpikierron rajoja. Ja viime viikolla julkaistiin tällainen strategisen tutkimuksen hieno politiikkapaperi. Olin siellä mukana ja nimi on Ratkaisuja Suomen ruokastrategiaan. Ja siinä nimenomaan, niin kuin sanottiin, että me menemme näillä ratkaisuilla kohti terveellistä ja ilmastoneutraalia ruokajärjestelmää. Ja Leg for Life-hanke, jonka tiimolta nimenomaan tänään olemme täällä ja kerromme tämän hankkeen ratkaisuista, niin on osa tätä food-ohjelmaa. Siellä oli ja on mukana myös sitten maanviljelyn monihyötyisyyttä edistävät multahanke sekä sitten eriarvoisuuksien tunnistamista edistävät Just Food-hanke. Mutta kannustan kyllä menemään tuohon linkin taakse ja katsomaan näitä aihekokonaisuuksia, jossa yksi on tämä proteiiniomavaraisuus, joka on äärimmäisen tärkeä ja myös se syy, miksi olemme tänään täällä. Eli kun edistämme palkokasvien viljelyä, me voimme korvata eläinperäistä proteiinia kasvisperäisillä ja sikäli saada sitä maataloutta ja ruoantuotantoa monimuotoisemmaksi. Ja siinä mielessä tämä paperi ja tämä politiikkasuositukset liittyen proteiiniomavaraisuuteen ovat todella tärkeitä. Ja otan siitä yhden kohdan vielä, että meillä on niin kuin haastetta juurikin siinä, että kun me tuomme näitä täydennysrehuja, kokonaisvalkuaisesta, niin 20% tuodaan Suomeen ja siitä täydennysvalkuaisesta tosiaan sitten se on rypsi- ja rapsirouhetta. Lehmillä se on rypsi- ja rapsirouhetta, sika- ja siipikarjalla myös sitten soijaa. Ja jotta me voidaan, jos me voidaan
viljellä enemmän niitä valkuaiskasveja ja käyttää niitä rehustuksessa, niin me voimme myös tätä haastetta sitten päihittää ja olla omavaraisia. Tämä on äärimmäisen tärkeä kysymys tämä, että emme käytä ulkomaalaista täydennysvalkuaista. Ja tässä proteiiniomavaraisuudessa niin politiikkasuosituksina oli se, että sisällytetään biologisen typensidonnan hyödyntäminen ja kohdennetaan tutkimusta ja kehittämistyötä palkokasvien alkutuotannon pullonkauloihin. Ja näihin nimenomaan nyt tänään paneudumme. Eli vastaamme näihin politiikkasuosituksiin, joita tuossa julkaisussa on esitetty. Eli tämän johdannon päätteeksi nyt sitten otamme kaksi esitelmöitsijä tänne. Me kuulemme palkokasvien merkityksestä tutkimuksen valossa. Ensinnä Asko Simojokea, joka on tohtori ja yliopiston lehtori täällä Helsingin yliopiston maataloustieteen osastolla. Ja sitten sen jälkeen Olli Pitkänen kertoo lypsylehmien metaanipäästöistä. Mutta nyt tosiaan niin ennen kuin päästään Askon tähän esille, haluan muutaman sanan vielä haastaa teitä. Eli keskustelua varten. Pohtikaa sitä, että miten saamme palkokasvit menestymään Suomessa. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia, että me niin kuin ymmärrämme tämän biogeenisen hiilenkierron, jota tällä kuvalla tässä haluan esittää. Ja vastaamme näihin kysymyksiin, joita meidän esitelmöitsijät nyt tulevat sitten meille kertomaan. Eli miten palkokasvit vaikuttavat maaperän hiilidioksidi- ja dihydroksidipäästöihin. Toisaalla, miten palkokasvit vaikuttavat karjatalouden metaanipäästöihin. Ja kun me kuulemme näitä tuloksia, niin kyllä meille sitten varmasti tulee heräämään se ajatus, että no, miten me voidaan edistää näitä palkokasvien viljelyä ja kuinka hyvin se on mahdollista. Ja tähän nyt haluan näyttää tällaisen julkaisun, joka syyskuussa tuli. Eli jyrkkä lasku härkäpavun viljelyssä. Osa suomalaisviljelijöistä sai tarpeeksi ja siirtyy toiseen kasviin. Eli tämä ilmastonmuutos, jota vastaan taistelemme juurikin, että me saisimme enemmän näitä palkokasveja viljeltyä, niin koitui tänä kesänä hyvin kuuman ja kuivan alkukesän ja sitten erittäin sateisen loppukesän vuoksi sellaiseksi, että monet viljelijät niin olivat todella niin kuin pettyneitä siihen, ettei heidän yrityksensä tuottaa palkokasveja saanut sitten onnistua. Eli tässä on iso kysymys, että herne on tietenkin semmoinen varmin kasvi, härkäpapu ehkä seuraavaksi yleisin ja varmin, mutta sitten on kikhernettä, sinilupiinia, linssiä, soijaa ja muita kasveja, joita tutkimus kovasti yrittää kehittää, että saataisiin ne sopeutumaan tänne Suomen oloihin. Eli kysymys teille sitten vielä näiden kahden esityksen jälkeen. Miettikää, pohtikaa, antakaa meillekin vastauksia. Eli miten saamme palkokasvit menestymään ja papoja pallon parhaaksi. Vesitalouden hallinta on totta kai tärkeää. Nyt tuli kuivaa ja sateista, että miten me saadaan juurille happea ja ravinteita. Kasvin jalostus on tärkeää, että me saadaan menestyviä lajikkeita ja nämä viljelykierrot. Eli kasvin ja maaperän terveys on tässä tosi tärkeässä roolissa. Ja tämä on niin, niin tärkeä asia, että kun me ajattelemme ihmisravitsemusta, kasviravitsemusta ja eläinravitsemusta, niin pavuilla on äärettömän tärkeä rooli. Ja tässä eläinravitsemuksessa se on huomattava, että kun tulee tällaisia kesiä kuin nyt, eikä nämä pavut päädy ihmisravitsemukseen, niin meillä on eläimet apuna syömässä ne rehuna ja sitä kautta saamme niin kuin kiertotalouden voimiin sitten nämä biomassat käyttöön ruoan tuotannossa. Näin, nyt on aika sitten ottaa Asko estradille. Eli olepa hyvä Asko, sinulla on nyt tässä luentovuoro ja aiheena on palkokasvien viljelyn kasvihuonekaasupäästöt, merkitys ja tutkimus. Ole hyvä. Hyvä, kiitoksia Liisa. Hyvä webinaariyleisö. Mä olen siis maaperä- ja ympäristötieteen yliopistolehtori maataloustieteiden osastolla Helsingin yliopistossa. Ja tämän
Illan esityksen aihe on palkokasvien viljelyn kasvihuonekaasupäästöt, merkitys ja tutkimus, kuten tuli sanotuksi. Eli mä aloitan tällä merkityksen tarkastelulla sitten vähän yleisesti, miten palkokasvit vaikuttaa kasvihuonekaasupäästöihin, ja sitten lopuksi päädytään Leg for Life-kenttäkokeisiin, joita ollaan tässä järjestetty meidän projektissa. Esityksen taustana on siis tämä Leg for Life-hankkeen työpaketti 1, joka on tämä alkutuotantoa koskeva paketti, palkokasveja kestävästi hyödyntävä maantalous. Ja tavoitteena on kehittää ja testata uusia tyyppitehokkaita palkokasveja sisältäviä viljelykasvijärjestyksiä ja näin parantaa tai edistää kotimaista proteiinituotantoa ja vähentää maaperän kasvihuonekaasupäästöjä. Esityksen pitäjän lisäksi tässä on mukana ollut aika iso joukko muita ihmisiä, eli tutkimusryhmän jäseniä on lueteltu tässä. Varttuneempia tutkijoita on siellä mukana mun lisäksi Laura Alakukku, Pirjo Mäkelä, Fred Stoddard ja sitten postdocina osa-aikaisesti Ellen Arens. Ja sitten tutkimusavustajina eri vuosina on miehitys vaihtunut ja on ollut näitä hankkeeseen palkattuja tutkimusavustajia ja sitten on lukuisen joukko harjoittelijoita, jotka on tullut avustamaan sitten tässä meidän projektissa. Ja Mikael Änäkkälä, agroteknologi, tohtori koulutettava, on sitten ystävällisesti ollut tässä drone-kuvauksessa myös antanut apua. Näette jonkun drone-kuvan tuossa myöhemmin. Aloitetaan maatalouden kasvihuonekaasupäästöistä Suomessa, eli maatalouden osuus kaikista kasvihuonekaasupäästöistä on 13%. Tässä ei ole mukana maankäyttösektori tässä piirakkakuvassa. Eli isoin päästölähde on energiasektorilta 70%, ja maatalouden osuus on siis aika pieni. Ja jos katsotaan vielä tarkemmin, niin maatalouden päästöistä noin suurin piirtein puolet tulee maaperästä ja toinen puoli eläinten ruoansulatuksesta. Olli kertoo tästä eläinten metaanipäästöistä tuossa jälkimmäisessä esityksessä. Eli eläimistä niin ruoansulatuksesta ja lannan käsittelystä tulee. Ja sitten se on metaani ja pääasiassa typpioksiduuli tulee maaperästä näin karkeasti sanottuna. No sitten on tämä maankäyttösektori, jossa turvemaat on herättänyt paljon keskustelua viime aikoina. Jos tämä hiilidioksidi, mitä sieltä sitten lasketaan, otetaan mukaan, niin sitten maatalouden osuus on isompi. Niin kuin toinen puolikas tulee sieltä näitä päästöjä. Mutta joka tapauksessa verrattuna tuohon energiasektoriin, niin vielä maatalouden osuus on aika pieni. Ja sitten jos kysytään, että mikä on palkokasvien osuus, niin sitten pitää ajatella, että kuinka paljon palkokasvia viljellään. Tässä on karttakuva, joka kertoo, mikä osuus viljelystä alasta eri Euroopan maissa on palkokasveilla, tai nämä on palkoviljoja, niin se on pari prosenttia tai alle, meillä alle 2%, ja monissa muissa maissa ei paljon sen enempää. Eli tuon 2013 vuoden tilanteen keskiarvo EU:ssa oli 1,8%, joten koska viljelyalat on pienet, niin vaikutukset maatalousmaiden kasvihuonekaasupäästöihin on vastaavasti hyvin pienet. Mutta palkokasvien viljelyalaa voisi helposti lisätä
ja on, olisi tarvettakin, jos halutaan esimerkiksi lisätä kotimaista valkuaistuotantoa. Ja näitä tämän yleistymistä rajoittuvien tekijöiden tunnistaminen on keskeistä. Mutta tulevaisuudessa on hyvinkin mahdollista ja toivottavaa, että tämä palkoviljelyjen ja palkokasvien viljelyn pinta-alat lisääntyy. Koska niistä on paljon hyötyä viljelykierroissa, niillä on positiivisia esikasvivaikutuksia, on tämä suora typpivaikutus, joka perustuu siihen, että ne sitoo biologisesti typpeä ilmakehästä. Ja sitten on ihan tämä välikasvivaikutus, että jos katkaistaan viljamonokulttuurin kierto tämmöisellä erityyppisellä kasvilla, niin siitä on hyötyä maan rakenteen kannalta tautipaineen vähentymisenä ja joidenkin ravinteiden liukoisuuteenkin voi olla vaikutusta. Ja tässä on potentiaalia, että tämä on myös taloudellisesti kannattavaa. Ei mitenkään itsestään selvä, että näin käy, tai ei aina ollenkaan käy näin, niin kuin tässä ehkä Liisa jo mainitsi, että härkäpavun viljely on vähentynyt jyrkästi nyt, mutta potentiaali ainakin on. Eli härkäpapu pystyy sitomaan typpeä 1000 kiloa siemensatoa kohti noin 62 kiloa hehtaarilla vuodessa ja herne 40 kiloa. Ja se on aika iso typpivaikutus, jos sieltä saisi vaikka 3-4 tonnia siemensatoa, niin ne on isoja määriä typpeä, mikä siihen peltoon silloin tulee. Seuraavalle kasville voi typpilainotushyötyä tulla muutama 10 kiloa tuosta kokonaissidotusta määrästä. No sitten mennään tarkastelemaan kasvihuonekaasujen vapautumista. Eli hiilidioksidi on yleensä se kaikista tärkein, jos ajatellaan niin kuin globaalisti näitä kasvihuonekaasuja. Meillä on kolme tärkeintä, hiilidioksidi, metaani ja typpioksiduuli. Ja nyt peltoekosysteemissä niin kasvusto yhteyttää hiilidioksidia, sitoo hiilidioksidia ilmasta pois ja se sitten päätyy maanperään, eli toimii hiilisyötteenä maanperään, jossa mikrobit rupeaa sitä hajottamaan. Ja tuossa on tietenkin tuo satotuotteet välillä. Osa menee, niin kun korjataan satona, mutta siitäkin sitten päätyy ainakin osa takaisin peltoon. No niin, eli mikrobit hajottaa, hajotustuotteita syntyy ja sitten niistä orgaanisen aineksen hajotuksen seurauksena mineraloituu ravinteita, mitä on ollut siinä orgaanisessa aineksessa ja se hiili palautuu hiilidioksidin ilmakehään. Eli tämä hiili kiertää tällä tavalla. Ja tämä on luonnollinen prosessi, että jos me mitataan täältä nyt sitten tätä hiilidioksidia, joka tulee maaperästä näin takaisin tänne, niin tässä tapauksessa, koska se kiertää tämä hiili, niin ei sillä ole mitään ilmakehää lämmittävää vaikutusta. Eli tämä on biogeenistä ja tämä palauttaa vain sen, mikä otettiin. Tämä on hiilineutraali systeemi tässä tapauksessa. Se, millä voi olla vaikutusta ilmakehän lämpenemiseen tai viilenemiseen, niin on se, missä määrin tästä orgaanisesta aineksesta, kun se hajoaa, niin osa siitä stabiloituu pysyvään muotoon maaperään. Me puhutaan humuksesta. Eli tämä stabiloituminen täällä on se, mikä voi lisätä pitkällä aikavälillä
hiilen määrää maassa. Ja jos maahan sitoutuu enemmän hiiltä kuin mitä sieltä vapautuu, niin silloin hiilivarastot kasvaa. Se on silloin niin kuin nettona pois ilmakehästä. Ja tällä maan hiilivaraston kasvulla on ilmakehää hiilentävä vaikutus. Eli tämä stabiloituminen on tässä keskeistä. Huomataan, täällä on viljelymaannos. Orgaanista aineesta on tässä pintakerroksessa hyvin paljon. Täällä Pohjanmaassa tässä maannoksessa täällä väri kertoo, että täällä Pohjanmaan yläosassa ei kovinkaan paljon ole orgaanista. Täällä olisi isot mahdollisuudet sitoa sinne hiiltä lisää. No niin, sitten jatketaan typellä, eli typen kierto menee, tuossa tuli osittain mainituksikin jo tämä typen kierto, mutta nyt tarkastellaan, että miten se vaikuttaa typpioksidulin tuottoon. Eli jos me lisätään typpeä maahan, joko typen sidonnalla tai lannoituksella, eli tämä ammonion määrä tässä tämä on niin kuin mineraloitunut tuossa, mutta me voidaan lisätä ammoniumia maahan niin kuin keinotekoisesti lisäämällä synteettisiä typpilannoitteita tai sitten nämä typen sitoja kasvit sitoo suoraan ilmakehästä typpeä organisen muotoon ja sitten se vapautuu kun organaan sajoo, niin lisää tätä typen määrää maassa. Niin nyt maassa ammonium nitrifioituu nopeasti hapellisessa maassa, niin kuin peltomaassa, mutta jos on märät olot, niin nitrifikaatio voi myös tuottaa typpioksidulia sivutuotteena. Eli tämä nitrifikaatio tarkoittaa sitä, että ammonium hapettuu nitraatiksi. No sitten, jos on hyvin märät olot, niin nitraatti taas pelkistyy typpioksiduliksi ja N2 eli typpikaasuksi, jota on suuri osa ilmakehästä. Niin kaksi prosessia tosiaan, nitrifikaatio ja denitrifikaatio, tuottaa typpioksidulia ja jos lisätään typpeä millä tahansa keinon systeemiin, niin sillä on pyrkii olemaan se vaikutus, että typpioksidulin tuotto lisääntyy. Ja tämä sitten, kun sitä tuotetaan maassa, typpioksidulia tai toisaalta nimeltä dityppioksidia, niin se palautuu ilmakehään. Ja tämä typpioksiduli on hyvin voimakas kasvihuonekaasu. Se oli, mikä se nykyään kerroin onkaan, onko se 270 vai jotain, melkein 300-kertainen voimakkuudeltaan verrattuna hiilidioksidiin. No niin, eli tässä oli nyt taustaa siitä, että mikä näitä kasvihuonekaasuja, mitkä prosessit synnyttää. Nyt siirrytään tarkastelemaan palkokasvien vaikutusta näihin päästöihin. Eli hiilidioksidi siinä on oleellista se, että kuinka paljon tulee hiilisyötettä maahan. Eli nyt kun palkokasveilla keskimäärin on yleensä pienempi ja vaihtelevampi sato, niin tämä ei ole tavallaan se hiilen kertymisen kannalta hyvä, vaan tämä pyrkii lisäämään hiilidioksidipäästöjä maasta. Ja tässä on nyt siis tuossa ensimmäisenä lueteltu tämmöisiä, jotka lisää hiilidioksidipäästöjä. Sitten tuossa alalla sinisellä on ne, jotka sitten pyrkii vähentämään. Tämmöinen tarkastelu, jossa on niin kuin sanottu niin kuin suuntaan ja toiseen vaikuttavia asioita, on tämä
tämän ja seuraavan slaidin idea. Eli pienempi hiilisyöte on yksi tekijä. Sitten on suurempi typpipitoisuus ja pieni ligniinipitoisuus, joka nämä molemmat nopeuttaa orgaanisen hajotusta. Eli hiilidioksidi pyrkii helpommin palautumaan ilmakehään. Eli nämä ei ole nyt niin edullisia sen hiilen sidonnan kannalta valkokasveille. Mutta sitten toisaalta niillä on suuri esikasviarvo, joka voi lisätä toisen satokasvin hiilen sidontaa. Eli sen valkokasvi ja seuraava satokasvi voi kasvaa paremmin ja sitä kautta hiilisyöte lisääntyy maahan. Sitten on positiiviset vaikutukset maan rakenteen muodostukseen, vähäinen lannoitustarve ja tästä vähäisestä lannoitteen valmistuksesta johtuvat vähäiset fossiilisen hiilen päästöt. Tuossa oikealla on taulukko satotilasto otettu Luken lähteistä. Eli siellä huomataan, että nämä herne- ja härkäpapu, niiden keskisadot on ollut paljon pienempiä kuin viljoilla, eli hiilisyötet on vähemmän. Sitten on tämä vaihtelu, jossa katsotaan ruista ja härkäpapu, niillä on aika iso vaihtelu tuolla 10 vuoden jaksolla. Rapsikaan ei ole mikään kovin hyvä. Verrattuna viljoihin, niin härkäpapulla on tuo vaihtelu isompaa. Herneellä on vähän kohtuullisempaa. Sitten tämä raakavalkuainen kertoo siitä typpipitoisuudesta, eli mitä isompi, niin sitä enemmän typpeä. No, valkokasvien typpioksiduulipäästöjä taas lisää se, että nämä typpirikkaat kasvinjäänteet hajotessaan vapauttaa maahan typpeä ja nitrifikaatio ja denitrifikaatio tuottaa typpioksiduulia. Eli nämä on niiden tavallaan kuolleiden kasvijäänteiden hajoaminen, mutta sitten myös kasvukauden kuluessa elävien juurten, niin kuin elävät juuret myös voi vapauttaa maahan typpeä jonkun verran. Ja nämä pyrkii lisäämään päästöjä. Mutta sitten tämä typpilannoituksen vähäisyys, eli jopa voidaan niin kuin viljellä pelkästään tämän lannoittamatta, ei anneta lisätyppeä, koska biologinen typen sidonta riittää. Usein kuitenkin lisätään pieni määrä jotain synteettistä typpilannoitetta. Sitten nämä palkokasvit on typpirikkaita kasveja. Ne ottaa myös paljon typpeä maasta. Ja jos maassa on typpeä, niin kyllä ne ottaa sitä, että kaikki ei ole peräsi ilmasta. Ja tämä puolestaan pyrkii myös vähentämään typpioksidipäästöjä. Ja sitten on tämä seuraavan satokasvin typenoton kasvi, jos esikasviarvo on yleensä hyvä ja seuraava kasvi kasvaa paremmin, niin silloin voisi ajatella, että sen satokasvin typenotto myös on isompaa ja se voi vähentää typpioksiduulipäästöjä. Näin, eli on suuntaan ja toiseen vaikuttavia asioita. Typpioksiduuli on se kaasu, mitä tässä lähinnä tarkastellaan nyt. Ja noin 1% siitä maahan lisätystä typestä niin päätyy sitten typpioksiduulina takaisin ilmakehään. Aikaisemmin se oli tämän kuvan mukainen tuo 1,25%, mutta nykyään käytetään 1% IPCC:n laskelmissa. Noin. Mutta tosiaan, sit kun on tutkittu, että kuinka paljon typpioksiduulipäästöjä
sieltä eri viljelykasveista tulee tai eri viljelykasvien viljelystä tulee, niin huomataan, että nämä palkokasvit, niin niiden päästöt on pienempiä kuin heinänurmilla keskimäärin. Mutta sitten tuossa huomataan myös, että tuo vaihtelu, mitä tuo niin virhepalkki tuossa kuvaa, niin se on myös tosi iso, että ei me oikeasti tiedetä kovin paljon, mutta niin kuin lupaavaa palkokasviviljelyn kannalta on se, että nämä päästöt vaikuttaisi olevan pieniä. Mutta tutkimustarvetta on, ja nämä hiilidioksidi- ja typpioksidipäästöt erilaisissa viljelykierroissa palkokasveilla tunnetaan heikosti. Ja tässä on nyt summeerattu, että palkokasvien biologinen typensidonta, vähäinen typpilannoksen tarve voi vähentää typpioksidiemissioita, mutta toisaalta sitten nämä typpirikkaiden kasvijäänteiden hajoaminen voi lisätä maahan mineraalityppejä, lisätä denitrifikaatiota märässä maassa. Ja LEGFOLIFEssa me tutkitaan tätä riskiä pohjoisissa oloissa, jos meillä on välillä hyvinkin märät olot. Esikasvivaikutukset ovat keskeisiä. Monet vaikutukset ilmenee maassa hitaasti. Ja näiden tutkiminen edellyttää pitkäaikaisia kasvivuodatuskokeita, joissa mitataan maaperän kaasupäästöjä ympärivuotisesti kentällä tai lähes ympärivuotisesti. Ja näitä kenttäkokeita me nyt sitten ollaan LEGFOLIFEssa toteutettu. Tutkimuskysymyksenä on siis yleistavoitteena on tyyppitehokkaat palkokasveja sisältävät viljelykierrot, palkoviljoja ehkä tässä tapauksessa voisi olla parempi muotoilu. Me tutkitaan näissä kokeissa kasvivuodatuksen ja aluskasvien vaikutusta kuiva-aine- ja valkuaissadon muodostukseen ja kasvihuonekaasupäästöihin maasta sekä maaperä- ja ympäristötekijöiden vaikutuksia näihin kasvihuonekaasupäästöihin. Me ollaan tehty kahdenlaisia, tai meillä on kaksi kenttäkoetta, toinen härkäpapua sisältäviä viljelykiertoja ja toinen herneellä. Ja käsittelynä on 7 erilaista viljelykasvijärjestystä, jossa on siis palkokasvi mukana, joko härkäpapu tai herne. Ja sitten verannekäsittelynä on monokulttuurina viljelty kaura, ja palkokasvi ja kesanto. Ja nämä muut koekasvit härkäpavun ja herneen lisäksi on suomalaisia tyypillisiä ruoka- ja rehukasveja, kuten kaura, vehnä, rapsi ja sitten keräjäkasvina alle kylvettynä raiheina. Mitataan näissä kokeissa kaasuemissioita, eli typpioksidulia lähinnä, mutta myös hiilidioksidi ja metaani. Ja sitten taustatietoina maan mineraalityyppipitoisuutta, miten se vaihtelee kasvukauden kuluessa. Sitten mitataan myös, että miten kuiva-aine- ja typpisadot muodostuu, otetaan tietenkin kun sadon korjuun aikaan sadot niistä. Ja kaasupäästöjä ja tätä kuiva-aineen muodostumista, typpisadon muodostumista kytketään toissa laskemalla sitten nämä päästöt, kaasupäästöt suhteessa tuotettuun kuiva-ainesatoon tai typpisatoon. Ja näiden taustamuuttujen mittauksiin kuuluu vielä tämmöiset jatkuvat mittaukset, jossa maahan on asennettu antureita, joilla mitataan maan kosteutta ja lämpötilaa jatkuvasti ja lokataan datalokkereilla talteen tiedot. Koeasetelma on tämän tapainen. Tässä on kun tuon härkäpapuja sisältävän kokeen
suunnitelma. Eli täällä on vuodet, eli 2020 on se, milloin tämä aloitettiin. Ja ensimmäiset kasvit on tuolla sanottu. Siellä on niin kuin ensimmäinen koejäsen on avokesanto. Sitten on härkäpapu ja tämä monokulttuurikaura. Ja sitten on kaikki muut on ollut härkäpapua jollain tavalla. Tuossa kylvettiin niin kuin härkäpapuina rapsin seos. Ja näissä kaikissa muissa on myös sitten jonkunlainen aluskasvi mukana, paitsi tässä härkäpavussa, jota viljellään monokulttuurina kaikkien ohjeiden vastaisesti. Ja sitten seuraavana vuonna vaihdettiin kasvia ja sitten taas seuraavana vuonna ja näin varsinainen koekäsittely on siis tämä viljelykasvijärjestys. Ja tässä on erilaisia kysymyksiä, joita mä en rupea tässä avaamaan kovin tarkkaan, mutta huomaatte, että esimerkiksi täällä on palkokasvin välissä. Tässä käsittelyssä on yksi tämmöinen viljavuosi, eli ei ole monokulttuuri, että siinä on yksi vuosi välissä, mutta sitten täällä on muita koejäseniä, jossa on kaksi vuotta välissä. Ajateltiin katsoa, että onko tällä asialla jotain merkitystä vaikka tautipaineen kannalta. Ja sitten täällä on lannoittamattomia ja lannoitettuja koejäseniä mukana. Eli katsotaan tämän suunnitelman mukaan, että jos täällä edellisvuonna härkäpapu sitoo typpeä, niin näkyykö se jotenkin näissä koejäsenissä, jossa toista on lannoitettu ja toista on lannoitettu, toista ei. Tämmöisiä niin kuin tutkittavia asioita tässä koeasetelmassa on rakennettu sisään. Ensi vuonna 2024 on tarkoitus laittaa sitten niin kuin kaikki nämä ruudut lukuun ottamatta monokulttuurihärkäpapua niin kauralle ja tutkitaan tämän koko viljelykasvijärjestyksen vaikutuksia sitten tavallaan esikasvivaikutuksia tuohon kauraan. Ja tältä se näyttää sitten, kun on satunnaistettu sinne kentälle, eli meillä on 4 kerrannetta ja niissä on 10 koekäsittelyä ja nämä on lohkottain satunnaistettu 2 kenttäkokeeseen. No niin, sitten mä näytän kuvia, jotka on nyt näistä eri vaiheista. Mä menee aika nopeasti ehkä. Eli 20 vuoden toukokuun lopulla perustettiin tämä koe ja kylvettiin ja asennettiin mittalaitteita, kaasuemissiokammiot tuonne kentälle. Ja tämä on nyt sitten heinäkuusta 2020 kuva Mikaela Näkkälä-dronella kuvannut tämän kentän ja kuvaaja näkyy tuolla keltaisen pakettiauton vieressä, jos tarkkaan katsoo. Kaasuemissioita mitataan näillä kentillä 2 viikon välein kasvukauden aikaan ja tuossa sitten niin harjoitellaan sitä ensimmäistä mittausta. Sitten samalla tavalla parin kolmen viikon välein vuoroviikoin tuon kaasuemissiomittauksen kanssa tehdään. Otetaan biomassanäytteet ja voidaan tutkia, miten se muodostuu se kuivainesato. Keräjäkasvit jatkaa sitten syksyllä kasvuaan, kun on sato korjattu, niin siellä se raiheina kasva. Tämä on 20 vuoden syksyltä, että aika hyvin on monessa ruudussa raiheena jatkanut kasvuaan. Tuo syysvehnä, mikä tuossa oli kylvetty alle, se ei
oikein onnistunut, niin kuin näkyy tuossa kuvassa, tuossa noin se ei oikein toipunut siitä sadonkorjusta. Me ollaan otettu ja tehty näitä kaasuemissiomittauksia nyt sitten hyvinkin pitkään. Tämä on lokakuun lopusta vuodelta 2020 ja hyvin märissäkin oloissa, koska nämä on periaatteessa kiinnostavia, että tuleeko täältä isoja päästöjä vai ei. Mutta ei ole pystytty tekemään kuitenkaan talvella tai vuoden ympäri täysin. Siinä on tämmöisiä teknisiä ongelmia ja sitten myös työvoiman riittävyys. Mutta lähinnä niin kuin menetelmäongelmat on tässä se isoin kysymys. Mutta meillä on silti nämä lonkerit, jotka mittaa siellä maassa maan kosteutta ja lämpötila, ne pyörii tuossa koko talven ympäri. Mutta Labrassa sillä aikaa, kun kentällä ei voi tehdä mitään, niin ollaan tehty analyysejä, maanäytteitä uutettu ja mitattu mineraalityyppipitoisuuksia ja kasvinäytteistä hiilityyppianalyysejä tehty. Keväällä sitten taas perustetaan se, tai ei perusteta, mutta mitataan ruudut paikalleen uudestaan. Otetaan datalokkereilta tieto talteen ja sitten mitataan ruudut paikalleen ja tehdään ensimmäiset mittaukset. Se otetaan, katsotaan, että kuinka paljon siellä on mineraalityyppejä talven jäljiltä. Otetaan maanäytteitä lähinnä pintamaasta, mutta jonkun verran myös syvemmistä kerroksista. Tuossa hakataan semmoista metrin pituista kairaa maahan ja täällä taas otetaan niin kuin pintamaanäyte. Sitten muokataan kentät. Emissiokammiot otetaan pois, pestään, kylvetään uudestaan ruudut, merkataan emissiokammioihin syvyys, asennetaan emissiokammiot uudelleen, asennetaan maaperäanturit uudelleen ja harjoitellaan kaasuemissionäytteenottoa, eli joka vuosi on tullut uusia harjoittelijoita ja ei ne ole ennen tehneet tällaista, niin pitää sitä opetella sitä, että miten se tapahtuu. Mutta tähän asti ne on kaikki oppinut sen, että ensimmäinen kerta yleensä menee vähän, laatu ei ole ihan niin hyvä, mutta sitten se rupeaa sujumaan. Noin. Eli niitä jatketaan ja sitten kun kaasunäytteet otetaan pari viikon välein, niitä sitten analysoidaan saman tien kaasukromatografisesti. Ja siinä Toni Härkönen nyt sitten on lataamassa autosamplaria ja siellä takana on se laitesto, joka ne analysoi. Sitten alustavia tuloksia. Lyhyesti, tämä ei ole mitenkään niin kuin kattava otos, mutta näitä mä olen nyt tähän valinnut. Eli nämä on tästä härkäpapukokeesta vuosilta 2020-2021 ja tässä on aika paljon tätä asiaa ja vaikea ehkä hahmottaa sitä nopeasti, eli ylimpänä on typpioksiduliemissiot, sitten on jyväsato, sitten on kuivane sato vakioitu päästö, eli typpioksiduli-päästö, ja sitten on tämä typpisato vakioitu päästö, eli kuinka paljon päästöt on per tuotettu kuivane sato tai typpisato. Vasemmalla on kaura, sitten on nämä härkäpavun eri koekäsittelyt. Ja tuossa vuoden 2021 kuvassa oikealla kasvi on täällä, eli siellä on nyt härkäpapukaura
ja niin edelleen. Ne selitykset löytyy tuolta, jos haluaa lukea. Ja tämä suluissa oleva on esikasvi vuodelta 20, eli se on kyseisen käsittelyn niin kuin edeltävää vuonna ollut kasvi. Mä halusin nyt vaan esitellä nämä, että pystyy seuraamaan tätä paremmin. Eli maaperän tulokset varsinaisesti on näin, että maaperän typpioksiduulin kokonaispäästöt ja satovakioidut päästöt eivät ole härkäpavulla sen suurempia kuin typpilannoitetulla kauralla tai rapsilla. Se ilmenee näistä, eli jos on sama kirjain, niin sitä ei ole merkitsevä ero. Tai että ne on sama taso, vaikka olisi joku pieni merkitsevä erokin, niin joka tapauksessa ne on suurin piirtein sama taso. Sitten on nämä typpisatovakioidut päästöt härkäpavulla erittäin pieniä verrattuna viljakasveihin tai kauraan tuossa. Eli tämä on per tuotettu valkuaissato, niin tietenkin niin hyvä ja toivottu tulos. Mutta sitten jos nämä satomäärät ei olekaan tavanomaisia, niin kuin vuonna 2021 oli niin kuin katovuosi, niin nämä typpisatovakioidutkin typpioksiduulipäästöt niin on aika isoja. Se on huono homma. Sitten härkäpavun esikasvivaikutus, se ei lisää näitä typpioksiduulin kokonais- tai typpisatovakioituja päästöjä verrattuna monokulttuurina viljeltyyn typpilannoitettuun kauraan. Noin. Eli siinä oli näin lyhyesti esitettynä nämä. Sitten vuoden 2022 tuloksia, nämä on nyt esitetty kumulatiivisena typpioksiduuliemissiona hiilidioksidiekvivalentteina. Eli tämä typpioksiduuliemissio on täällä esitetty niin kuin hiilidioksidiekvivalenttina. Toi Toni Härkönen, joka tekee tästä gradutyötä, niin on nämä laskenut. Näissä ei ollut mitään eroja myöskään tänä vuonna, ainoastaan, tai siis lukunottamatta tätä härkäpapua, jonka esikasvina oli lannottamaton kaura vuonna 2021, niin se oli pienempi sen kumulatiivinen päästö. Mutta tämän tarkempi tarkastelu on vielä kesken, mutta se oli sinänsä ihan mielenkiintoinen havainto. Ja sitten samoin on kesken nämä tekijät, jotka vaikuttaa näihin typpioksiduuliemissiotapahtumiin tai piikkeihin. Eli dynamiikka tarkoittaa sitä, että tarkastellaan niitä tekijöitä, jotka niin kuin myötä vaikuttaa siihen juuri. Täällä on nyt iso päästö ollut täällä kesäkuun alussa. Ja täällä selvästi oli sade. Tuolla näkyy tuo sadepylväs, tullut taivalta paljon sadetta ja maan kosteus lisääntyy, niin ilman muuta tämä johtuu nyt sitten siitä märkyydestä. Noin, eli tuossa on niin kuin koottu nämä tulokset, mitä mä äsken tässä sanoin, ehkä mun ei kannata niitä nyt tässä enää toistaa. Ja tässä on lähteitä. Kiitoksia. Kiitos Asko. Kylläpä se oli melkoinen esitys ja mietin tuossa, että kuin todella paljon te teette töitä näiden numeroiden eteen. Eli kyllä tämä niin kuin osoittaa sitä, kuinka paljon työtä vaatii ja monia vuosia. Ja kun maassa ja luonnossa ei ole mikään pysyvää, toi dynamiikka ja kaikki, että kuvasit kyllä ihan niin kuin sanoisin hengästyttävällä tavalla tätä, että kuinka paljon teidän pitää tehdä mittauksia ja
ja toimia ensin siellä kentällä ja sitten laboratoriossa, ja nyt on analysoinnin paikka. On kyllä, että niin kuin varmaan monien ihmisten silmät avautui siitä, että ei ne numerot sieltä helposti tule, ja tämä on todella vaativaa tutkimusta, että niin kuin näin tämmöinen ihan ensi näkemä tuntuma. Mutta mulla jäi muutama asia semmoinen, mitä mä haluaisin kysyä sulta. Sä sanoit näin, että hiilidioksidi ei ole ilmastoa lämmittämässä tässä systeemissä, koska se on biogeenistä. Niin mitä sä tarkoitit sillä? Niin siis se, että se se hiilidioksidin nopeakierto on se, että kasvi yhteyttää, sitoo, sitten siitä tulee hiilisyötettä ja se palaa saman tien, se sidottu ilmakehän, niin silloinhan ei tapahdu mitään nettomuutosta. Että ainoastaan maahan sitoutuva ja sieltä palautuva ei ole sama suuruisia, niin sitten tapahtuu suuntaan tai toiseen. Kyllä. Mutta tästä fotosynteesin merkitys ja tämä sidonta selkeästi niin kuin tuli esille. Ja sitten jatkokysymys oikeastaan siihen, että kun puhuit siitä niin kuin sadon vaikutuksesta ja sitten kun tulee ne kasvin tähteet, ja niissä oli se ligniinipitoisuus vaikutti siihen hajoamisnopeuteen ja näin, niin mulla ensimmäinen kysymys oli tästä sadosta, että onko siinä nyt sitten olki ja varsimassa mukana sadonkorjun jälkeen, mikä jää maahan, vai mikä sato siinä oli niissä sun kuvissa, että koska tärkeää on juurikin se, että jos se sato viedään pois sieltä pellolta, niin sehän niin kuin laskennassa nollataan, kun me sitten syödään ja haidutellaan, mutta se mikä jää sinne, se rikastuttaa sitä peltoa ja sitten vapautuu tietenkin. Mutta niin kuin tässä näissä kuvissa minua jäi askarruttaa, että mikä sato se oli, mitä sä esitit? Oliko siinä mukana oljet? Ja... Siis niissä alustavissa tuloksissa. Niissä tuloksissa, kun sinä esitit satoisuutta. Joo, siinä oli 20 vuodelta oli, oli jyväsato, ja sitten seuraavana katovuonna, kun ei ollut oikeastaan jyväsatoa, niin siinä oli laskettu maanpäällisempi niin. Omassa perusteella. Kuitenkin tuntuu, että on aika tärkeää niin kuin erotella se jyvä tai se poiskorjattu sato ja sitten mikä jää sinne maahan ihan niin kuin tämän kaiken ilmastovaikutuksen laskennan ja hajoamisen vuoksi. Kyllä, niin, joo, siksi tarkensin sen. Ja normaalisti varsisato sinne jää tietenkin. No niin, niinhän se jää ja siitä sitten lähtee typpeä ja ravinteita vapautumaan ja siinä mielessä, kun sanoit, että sitä ligniinia on vähemmän ja se on helposti niin kuin hajoavampaa tämä nämä palkokasvit, mutta ei kuitenkaan ei sit aiheuttaneet maaperäpäästöjä enempää. Tämä oli kauhean niinku toivoa antavaa, ettei ne niinku siellä lisänneet tyyppipäästöjä, vaikka ne niinku lähti sieltä varmaan päästelemään ennen kuin seuraava kasvi pystyy niitä ottamaan. Kyllä, kyllä. Mehän oltaisiin toivottu, että ne olisi vähentynyt ne päästöt, mutta minun mielestä tämäkin on ihan hyvä. Tämä on hyvä, on. Mutta se on just tämän sulavuuden takia, että se lähti nopeammin sitten hajoamaan se aines, niin se on varmaan... Joo, syynä siihen. Sitten vielä toinen kysymys, tai kolmaskin ehkä, että sanoit, että elävät juuret vapauttavat typpeä. Niin mä ajattelin, mielenkiintoista. Miten ne vapauttaa ne elävät juuret typpeä? No siis juuret kuitenkin eläessään, no se on tietenkin vähän niin kuin makuasiat, miten se niin kuin ajattelee, mutta juurethan erittää koko ajan. Juuri eritteissä ne vapauttaa, että siellä on ja sitten sieltä niin kun kuitenkin juuren pintakerroksestakin voi niin kun, kuollutta solukkoa irrottaa siinä tyyppejä. Joo, tämä on ihan mielenkiintoista tosiaan, että juuri eritteissä on. Mutta tietenkin myös tätä hiiltä ja ehkä tämä hiilen roolikin tässä olisi vielä halunnut sitä hiilidioksidin, typpioksidin päästöt tuli hienosti tässä, mutta... Mutta siinä oli varmaan mittausteknisiä vaikeuksia, että miksei se hiilidioksidipäästöjä ei sulla tuossa lopulta tulemassa ole mukana. Siis käytetään niitä, mutta ne ei ole niitä, ne on niin kuin eri sarjassa. Sitten jos halutaan mitata niin kuin tätä ilmastoa lämmittävää tai viilentävää vaikutusta, sitten me pitäisi olla eri menetelmä. Eli me voidaan tämän koko kokeen lopussa on tarkoitus mitata niin kuin hiilivaraston muutosta ja otetaan maanäytteitä. Siitä voidaan päätellä. Nämä muutokset on hitaita ja sitten jos haluaisi mitata sitä tällä tavalla nopeammalla aikavälillä, niin pitäisi olla eri menetelmä ja sitten ne taas jotkut pyöräkovariensa menetelmänä ei sovellu tähän pieneen mittakaavaan ollenkaan. Ei, kun nämä oli hienoja pieniä ruutuja, niin tarvittiin jo. Mä ymmärrän tämän, mutta osoittaa vaan niin kuin tutkimuksen
haasteita ja kaikki onnittelut ja tsemppiä he jatkoon. Tämä on ihan valtava upeaa työtä, mitä te teette. Me tarvitaan nämä, että me voidaan sitten ohjata ruokajärjestelmää kohti kestävämpää suuntaan. Hei, kiitos Asko. Kiitos. Nyt minulla on iso kunnia esitellä seuraava esitelmöitsijä. Eli meillä on väitöskirja tutkija Olli Pitkänen ja hänen aiheena on palkokasviruokinnan vaikutus lypsylehmien metaanipäästöihin. Eli jos ajatellaan näitä kasvihuonekaasupäästöjä, jotka on tänään meidän niin kuin, kohteena tässä esitelmässä tai luentosarjassa, niin meillä oli hiilidioksidi ja typpioksidi tai typpioksiduuli, niin kuin Asko monesti sanoi, ja sitten meillä on metaania. Nämä kolme kaasua on niitä ruoantuotannon aiheuttamia kasvihuonekaasupäästöjä. Ja miten sitä metaania sitten voitaisiin tässä lypsylehmien ruokinnassa vähentää, niin siitä saamme nyt kuulla. Ole hyvä, Olli. Kiitoksia. Eli olen siis väitöskirjatutkijana tuolla kotieläintieteen puolella, ja meillä on Viikin navetassa tehty palkokasviruokintakokkeita. Ja tässä tietysti täytyy huomioida, että palkokasvit on hyvin iso määrä eri lajeja. Ja meillä näissä kokkeissa, mitä minä nyt esittelen, puhutaan palkokasvien käytössä säilörehuna. Palkokasveja voidaan käyttää eläinten rehuna myös siemeninä. Mutta näissä kokkeissa ollaan käytetty nimenomaan säilörehuna. Ja tässä kuvassa on apila, joka on tämä Suomessa selvästi tärkein palkokasvi säilörehupuolella ja muutenkin ehkä kuitenkin eniten viljelty palkokasvi. Ja sitten tässä kuvassa taas on härkäpapu, josta oli aikaisemmin tuossa puhetta, mutta tätäkin korjattiin säilörehuksi tässä kokkeessa, jonka tuloksia tuossa esittelen. Sitä ennen kerron siis lyhyesti, miten tätä metaani syntyy pötsissä ja sitten mikä merkitys näillä päästöillä on. Ja sen jälkeen, miten tätä pötsin metaanituotantoa mitataan ennen kuin sitten esittelen tutkimustuloksia, joissa verrattiin siis heinänurmea ja sen osittaista korvaamista joko härkäpavusta tai puna-apilassa tehdyllä säilörehulla. Ja vielä lopuksi muutama sellainen laboratoriomittakaavassa tehty tutkimustulos. Jos ajatellaan lehmää, niin lehmät syö rehua ja sitten se käyttää siitä saamansa energiaa kasvuunsa ja ylläpitoonsa ja maidon tuotantoon. Ja se, millä tavalla lehmä ja muut märehtijät eroavat yksimahasista on se, että niillä on pötsi, jossa on mikrobia, jotka sulattaa kuitua, jotka ei yksimahasten ruoan sulatuksessa sula, ainakaan pääosin. Ja pötsissä näistä hiilihydraateista syntyy haihtuvia rasvahappoja, jotka imeytyy lehmän verenkiertoon, ja niitä se lehmä käyttää energialähteenä. Tässä hiilihydraattien käymisessä haihtuviksi rasvahapoiksi syntyy hiilidioksidia ja vetyä. Ja vety on haitallista siellä pötsissä, mutta siellä on siis sellaisia mikrobia, jotka yhdistää vetyn hiilidioksidiin ja silloin syntyy metaania. Tämä metaani poistuu sitten röyhtäyksinä lehmän suun kautta. Ja sitten täältä pötsistä rehut jatkaa niin sanottuun normaaliin ruoansulatukseen, eli sellaiseen, missä juoksutusmahassa ja suolistossa sulaa niin kuin yksimahasilla, ja sieltä imeytyy vielä lisää ravintoaineita. Ja sitten taas siellä paksusuolessakin tapahtuu mikrobikäymistä, jossa syntyy pieni määrä metaanipäästöjä, mutta tässä voi huomioida, että sekä niin kuin lehmän mittakaavassa ne on hyvin pieniä, ehkä 5% kaikesta. Mutta sitten myös kotieläintuotannon mittakaavassa, jos puhutaan kotieläinten ruoansulatuksesta syntyvistä metaanipäästöistä, niin nämä päästöt on pääosin märehtiöistä hyvin pieneltä osin vain yksimahasista, kuten sijasta. No sitten se sieltä jäljelle jäänyt sulamaton rehu päätyy lopulta sontaan. Ja sitten voidaan puhua siitä, että minkä verran
lannasta vapautuu sitten metaania, koska sielläkin on vielä siellä sulamatonta kuitua jäljellä, joka mikrobitoiminta sielläkin voi käyttää, ja siitäkin sitten syntyy näitä kaasuja. Mutta lyhyesti sanottuna siis pötsissä hiilihydraatit, joita on sekä tämä kuitu, joka ei sula yksinmahasilla, että sitten yksinmahasilla sulavat hiilihydraatit, ennen kaikkea tärkkelys, molemmat siellä mikrobit käyttää niistä, jolloin haihtuvat rasvahapot on niitä, mitä se lehmä hyödyntää siitä, ja siitä syntyy vaihtelevissa määrin vettyä. Se vaihtelee, että minkälaista se käyminen on, vähän sen rehun mukaan, ja siihen vaikuttaa tietysti myös se mikrobipopulaatio siellä pötsissä. Mutta yhtä kaikki se vety siis yhtyy suurelta osin metaaniksi siellä lopulta, ja se on se, mistä ollaan tällä hetkellä kiinnostuneita. Kuten sanottua, tämä ruoansulatuksen päästöt on lähinnä lehmien metaanipäästöjä ja nimenomaan siis nautaeläinten, koska niitä Suomessa märehtiöitä on valtaosa, mutta osa on tietenkin lihakarjaa, sitten on lipsykarjan päästöjä. Ja tässä ehkä näyttää tämä maatalouden päästöt suuremmilta kuin Askandiassa, johtuen siitä, että hän on otettu mukaan myös se LULU-CFVn laskettava viljelysmaan päästö. Ja jos otetaan huomioon, niin tämä metaani on tästä niin kuin 5% kaikesta, ja tuommoinen viidesosa ehkä, tai kuudesosa tuosta maatalouden kasvihuonekaasupäästöistä. Mutta jos hiilidioksidipäästöjä vastaavasti saadaan vähennettyä ja metaanipäästöt ei vähene, niin se tietysti tavallaan se osuus jää aina kasvaa, jos muilla sektoreilla saadaan vähennettyä. Ja metaanista tämä ruoansulatus on siis aika suuri jo tällä hetkellä. Mutta myös nämä päästöt on ajan saatossa vähentynyt, jos halutaan niin kuin tälleen vuosikymmenten mittakaavassa 60-luvulta asti. Lehmämäärä on vähentynyt hyvin paljon, jopa viidesosaan jopa siitä, mitä se oli parhaimmillaan. Ja siinä ajassa metaanipäästöt on puolittunut. Ne ei ole vähentynyt samassa suhteessa, koska lehmien maitotuotos on kolminkertaistunut ja samalla myös lehmien syömän rehun määrä on kasvanut. Tuossa näkyy vihreällä tuo metaanipäästöt kuiva-aineen syöntiin kohden arvioituna Huhtasen mallilla. Ja siinä näkee, että se on varsin tasainen, että siinä ei ole tapahtunut semmoista suurta vähenemistä. Toisin kuin tuossa maidontuotannossa, jossa metaanipäästöt maitolitraa kohden on vähentynyt 36%, johtuen just siitä, että tarvitaan vähemmän elukoita siihen maitolitrojen tuottamiseen, kun lehmät lypsää enemmän. Sitten siitä, että miten tätä metaanin tuotantoa, tuossa sitä on laskennallisesti arvioitu, mutta missä se saadaan sitten pohjatieto siihen laskentaan, niin sitä varten on mittausmenetelmiä. Tässä on meidän käytössä olevia. Tuossa ensimmäisessä kuvassa on laboratoriomittakaavan menetelmä, jossa on tuollaisia 1,5 litran pulloja, joissa pötsinesteessä käytetään rehua. Ja sitten tuossa oikealla on Greenfeed-laite, joka on kytketty lypsyrobottiin Viikin navetassa, ja sillä mitataan sitten tuolla ruokintakokkeihin metaanipäästöjä. Mutta jos ajatellaan, mikä on paras tapa mitata metaanituottoa, on tällainen aineenvaihduntakammio, jossa eläin laitetaan huoneeseen, ja siellä mitataan tuloilmasta ja poistoilmasta kaasujen laatu ja määrä, ja sillä saadaan tietää, kuinka paljon lehmä kuluttaa happea ja paljon tuottaa hiilidioksidia ja metaania, ja siitä voidaan laskea sitten sitä paitsi metaanin päästöjä myös muuta elintoimintojen hapen kulutusta. Ja tämän etunahan on se, että tämmöinen on tarkka menetelmä, mutta sitten jos näitä tehdään isoille elukoille, niin se on hyvin, pitää olla hyvin isoja, ja ne on kalleita ja työläitä, niin sen tautta näitä on verrattain vähän. Ja sitten toisaalta, jos halutaan tutkia paljon rehuja, niin voidaan niitä tutkia laboratoriomittakaavassa, joka on tietenkin paljon halvempaa,
mutta siinä on myös etuna, että voidaan tutkia sellaisia erikoisia rehuja, joita ei ehkä ole peltomittakaavassa viljelty, ja kokeilla, että vaikuttaisiko jonkun vaikka joihinkin yrttikasvien lisääminen rehustukseen, metaanipäästöihin tai tällaisia erikoisempia, mutta sitten sillä voidaan toki tutkia myös ihan tavallisia rehuja. Eli tässä otetaan lehmältä pötsinestettä. Siihen tarvitaan joko sellaisia fistelilehmiä, joilla on pötsiavanne, tai sitten se voi ottaa myös letkulta suun kautta pötsistä. Ja siihen lisätään sitten pieni määrä kuivaa rehujauhetta. Sitten se laitetaan hapettomaan pulloon ja siellä sitten automaattimoottori sekoittaa sitä ja mittaa siellä syntyvän kaasun määrän, jolla saadaan laskettua se paljon siellä tapahtuu sitä mikrobihajoitusta. Sitten siinä voidaan myös mitata erikseen se metaanin määrä. Mutta tämän huono puoli on se, että se ei ole mikään aivan sama kuin se pötsi, kun se on vain tuommoinen pullo. Niin sen tarvitaan myös näitä eläinkokkeita, joilla varmistetaan näitä tuloksia. Ja sitten tässä on tämä vähän tällainen, tämä ei tietenkään mitenkään välimalli noihin kahden välillä, mutta se on kuitenkin sellainen mittalaite, jossa se lehmä panee vain päänsä tuonne mittalaitteeseen. Ja se on siis kytkettynä meillä tuohon lypsyrobottiin. Siellä on kone antaa sinne niin houkutusrehua, jota lehmä siis syö, ja sitten sen pitää sitä päätää siellä sen tautta, kun se syö sitä rehua. Kaikki lehmät ei aina pidä sitä riittävän kauan, joka aiheuttaa vähän ongelmia meidän tutkimuksessa, että kaikkia lehmiä ei oikein voi käyttää tässä. Mutta tämä on siis helppo menetelmä sen puolen, että se lehmä, kun käy lypsyrobotissa, niin se automaattisesti mittaa sitä siellä joka kerran, kun se käy siellä. Sitä ei tarvii, ja tällä voidaan mitata sitten kaikuvuoksen karjan mittakaavassa sen kaikkien ehkä 50-60 elukan päästöt. Toki niissä kaikki ei ole välttämättä niin hyviä, että niissä saa sitä tahtaa, että se on se ongelma. Mutta tämä on siis mikä on meillä käytössä. Täällä viikinnavetassa. Tässä se ei näy, koska se jää tänne kuvan alapuolelle. Tässä on kuva varsiosastolta. Ja tässä on sitten tuollainen vaallinen rehukuppi, jolla mitataan säilörehun syöntiä tai seosrehun. Siihen on sekoitettu myös väkirehua siihen, mitä syötetään. Ja sitten tuo lypsyrobotti tosiaan se lypsää lehmät ja sitten se antaa myös väkirehua siitä laitteesta ja sitten siinä se menee sinne Greenfeed-kuppiin, johon se lehmä panee päänsä ja syö sen rehun sieltä ja mitataan sitten metaanipäästöt. Ja tässä on nyt näitä tuloksia, joita Leg4Life-hankkeessa on tehty täällä yliopiston kotieläinpuolen tutkimusryhmässä. Eli ruokintakokkeissa ensimmäisenä on tuossa semmoinen, missä on härkäpapu säilörehua. Ensin on siis annettu lehmille heinänurmisäilörehua ja väkirehua, ja sitten siitä nurmisäilörehusta 2/3 on korvattu härkäpapusäilörehulla. Ja sitten on vastaava koe punapilasäilörehulla, jossa myöskin on annettu siellä nurmisäilörehupohjasta seosrehua, ja sitten on siitä nurmisäilörehusta 2/3 ensimmäisessä kokkeessa ja toisessa puolet korvattu puna-apilasäilörehulla. Sitten lopuksi on vielä tuommoinen, missä on heinänurmea ja puna-apilaa verrattu siellä labran mittakaavassa. Jos ajatellaan, että miksi tätä halutaan tutkia, niin kuten sanoin tuossa, että se ei ole aivan vakio se pötsikäymisen metaanituotto, niin yleisesti kuitupitoisempi rehu tuottaa enemmän metaania, koska sen pötsikäyminen on sen laatusta, että siinä syntyy sitä enemmän vettyä. Ja tässä nähdään tässä kuvaajassa, että alempana on aina joka kokkeessa tuo palkokasvi. Ja siinä se palkokasvin kuitupitoisuus on tuommoisen ehkä kolmanneksen vähemmän kuin tuossa heinänurmissa. Ja lisäksi voi sanoa, että siinä on myös tuo sulamattoman kuijun osuus suurempi.
Sulamaton kuitu on sellaista, joka ei siellä pötsissä sulaa, vaikka se olisi siellä kuinka pitkään. Sulava kuitu on sellaista, että se siellä sulaa, mutta se ei tavallaan sulaa siellä kaikki, koska se viipyy siellä pötsissä vaan rajallisen ajan ja siitä suuri osa sullaa, mutta osa ehtii mennä sieltä jo pois. Ja sitten sitä voi päätyä sinne, esimerkiksi sinne lantaan vielä, jossa sitä voi osa olla mikrobien käytössä siellä, mutta pääosin se toki sulaa tuolla pötsissä. Ja koska palkokasveissa siis on vähemmän tätä kuitua, niin siitä voisi olettaa, että niissä syntyy myös vähemmän metaania. Tässä sitten alkaa nämä tulokset. Eli ensin on se, että kuinka paljon lehmät syövät. Tästä huomaa erityisesti sen, että tuossa kokkeessa 1, jossa siis keltaisella on heinänurmisäilörehu ja punaisella härkäpapu. Niin kun härkäpapua lisättiin siihen, tai korvattiin heinänkasveja härkäpavulla, niin ne lehmät söi aika paljon enemmän sitä. Niin on tuommoinen yli 3 kilon ero. Ja sitten taas, kun puna-apillaa käytettiin, eli tuossa kokkeessa 2 keskellä ja kokkeessa 3 reunassa, vihreä on puna-apillaa, niin lehmät söi sitä vähän enemmän, vajan kilon enemmän. Siinä oli merkittävä ero, mutta se oli tässä kokkeessa aika pieni, joissain kokkeessa puna-apilla on lisännyt syöntiä kyllä enemmänkin. Mutta yleisesti puna-apilla siis lisää rehun syöntiä. Ja puna-apilla lisää myös maitotuotosta. Tästä huomataan, että nämä kaikki palkokasvi lisää semmoisen pari kiloa tuota maitotuotosta. Mutta maitotuotos sinällään ei ole kovin hyvä mitta, koska maitohan on enimmäkseen vettä. Ja maidon kulutus on muutenkin juotavana vähentynyt. Eli ollaan yleensä kiinnostunut maidossa tehdyistä tuotteista, kuten juustoista ja rahkoista ja tällaisista. Ja niihin tarvitaan maidon kiintoaineita, eli rasvaa ja valkuaista. Toisaalta ruokinnallisesta näkökulmasta ollaan kiinnostuttu näihin pitoisuuksista sen tautta, että lehmä käyttää energiaansa siihen, että se tuottaa maitorasvaa ja valkuaista ja laktoosia, ei siihen, että se lisää sitä vettä sinne maitoon. Eli sen tautta tästä huomataan, että tämä erityisesti maidon rasvapitoisuus on vähentynyt apilalla, jonkun verran myös härkäpavulla. Valkuaispitoisuus ei vähentynyt härkäpavulla, mutta se vähentyy apilalla. Eli ne oli pienempiä ne pitoisuudet, niin sen tautta kun lasketaan niin sanottu energiakorjattu maitotuotos, jossa siis on laskettu, että jos se olisi tietynlaista vakiomaitoa se, mitä ne lypsää, niin huomataan, että tuo härkäpavun ero pysyy, koska siinä se pitoisuuksien pieneminen oli se niin pientä, että se vielä lisää kuitenkin tuota energiakorjattua maitotuotosta, mutta apilalla nuo erot ei ole enää merkitseviä ja muutenkin on hyvin pieniäkin, koska ne pitoisuudet putoisivat niin paljon. Mutta tämä on aika tyypillinen, että apila vähän ehkä lisää energiakorjattua maitotuotosta, mutta ei kovin paljon, koska se puuttaa niitä pitoisuuksia. Sitten tämä päivän pääaiheeseen, eli metaanipäästöihin, niin tästä kuvassa näkee sen, että tämä suuruusluokka pysyy aika samana, että ei siellä tapahdu mitään kovin suuria muutoksia. Se on tuommoista 0,5 kilon luokkaa päivässä, mitä se metaani syntyy lehmien pötsissä, kun ne on tälleen runsaasti tuottavia lypsylehmiä. Mutta sitten jos siellä vähän tarkentaa tästä, niin huomaa, että kokkeessa 1 tuo erohan on täysin olematon, kuten myös kokkeessa 2. Sen sijaan kokkeessa 3 tuli tuommoinen aika yllättäväkin tulos, että itse asiassa puna-apilla tuottaa enemmän, kun puolet säilörehusta oli puna-apilla, ja lehmät tuotti enemmän metaania kuin silloin, kun säilörehu oli kokonaan nurmisäilörehu. Tässä voi tietysti pohtia, että mistä se johtuu, että tämmöisessä kokkeessa 2, jossa käytettiin enemmän puna-apilla, ei ollut mitään eroa, mutta kokkeessa 3 oli eroa. Ja siinä tullaan siihen, että nämä rehut ei ole samanlaisia. Nämä on tehty eri vuosina nämä kokkeet, on ollut erilaiset kasvuolosuhteet, rehut on voitu korjata eri aikaan, kun rehun kasvuaste, tai se miten vanha se rehu on, vaikuttaa hyvin paljon erityisesti sen kuitupitoisuuteen. Ja sitten voi olla, että se kokkeessa 3 oli sellaista vanhempaa puna-apilaa, jossa oli paljon oli enemmän kuitua, tai sitten
Toisaalta siinä voi olla tuo nurmisäilörehu oli jostain syystä sillä tavalla sulavaa, että siinä syntyi vähemmän sitä metaania. Niin. Mutta jostain syystä tämä puna-apila tässä kokkeessa siirsi sitä pötsykäymistä sillä tavalla, että se metaanin tuotos oli suurempaa kuin nurmella. Mutta joka tapauksessa tästä voi ajatella myös niin, että se nurmi jotenkin oli tässä kokkeessa ehkä parempaa kuin tuossa kokkeessa 2, jonka tautta se nurmi oli pienempi tavallaan päästöjä verrattuna noihin kahteen muuhun, vaikka eihän niitä kokkeen välillä voi suoraan noita lukuarvoja verrata. Tässä vähän kertauksena tämä, että kuivainen syönti siis lisääntyi huomattavasti tällä härkäpavulla ja jonkun verran myös apilalla. Energiakorttimaitotuotos ei lisääntynyt samassa määrin tuolla härkäpavulla, eli vaikka ne söi aika paljon enemmän, niin tuo maitotuotoksen lisäys jäi kuitenkin siihen nähden ehkä pienemmäksi. Ja sitten taas apilalla se maitotuotos, sen lisäys oli oikeastaan siis ei, tavallaan ei ollut tilaisuudesta merkitseväkään, ja ei nyt, mutta myöskään tuohon kuivainen syönnin lisäykseen nähen, niin se voi huomata, että se oli kuitenkin ehkä sama luokka kuin tällä härkäpavulla, koska härkäpavulla se kuivainen syönnin lisäys oli niin paljon suurempi. Nämä on tässä sen tautta, jotta eihän olla kiinnostuneita välttämättä noista metaanituotosta päivää kohden, koska ne vaihtelee just sen mukaan, että miten paljon lehmät sattuu lypsemään siinä kokkeessa, minkälaisessa lypsykaivuvaiheessa ne on. Ja minkälaisia lehmiä siinä muutenkin on, onko ne miten kovia lypsämään, vaan ollaan kiinnostuttu ehkä siitä, että paljon se metaania tulee joko sitä rehun syöntiä kohden tai sitten tuota maitotuotosta kohden. Ja jos se lasketaan metaani rehun syöntiä kohden, niin se pieneni tuossa härkäpapusäilörehulla, koska tuo syönti oli niin paljon suurempaa. Sen sijaan kokkeessa 2 puna-apilasäilörehua ei vaikuttanut siihen millään tavalla. Kokkeessa 3 se oli suurempaa puna-apilasäilörehulla syötyä kuivainekiloa kohden, koska se metaanituotos oli tässä kokkeessa suurempi. Niin sitten se myös laskettuna kuivainekiloa kohti oli suurempi. Ja sitten jos katsotaan näitä samoja tuotoksia maitotuotossa kohden, niin siinä ei kokkeessa 1 ja 2 ollut eroa. Eli vaikka tuo härkäpapusäilörehussa se syöntien nähen tuo pieneni tuo metaanituotos, niin sitten laskettuna energiakorjattua maitokilloa kohden, niin se ei enää ollut eroa, vaan no, kokkeessa 2 oli luonnollisesti hyvin samanlainen, koska tässä ei ole eroa pahemmin sen maitotuotoksen kuin metaanituotoksen suhteen ruokintojen välillä. Kokkeessa 3 se apilalla oli hieman suurempi se metaanipäästöt maitokilloa kohden. Sitten voisi tässä esittää vielä täältä in vitro puolelta kaasun tuottoa kuvaavan käyrän. Eli tässä tällä kalvolla on laitettu sinne 1,5 litran pullon pötsinesteeseen joko kuivattua heinänurmea tai kuivattua apilanurmea. Ne on pantu sinne pelkästään niitä nurmia tässä. Ja siitä huomaa sen, että tuo apilan vihreä käppyrä lähtee nousemaan jyrkemmin tuossa. Eli se sullaa siellä pötsissä nopeammin kuin tuo heinä. Ja sitten se myös jää tuonne jonkun verran korkeammalle tasolle, eli se on, sieltä syntyy vähän enemmän tuota kokonaiskaasua, joka siis on pääasiassa hiilidioksidia. Ja sitten jos siinä halutaan tuota pienempää osuutta, eli metaania, niin siinäkin tuo lähtee hyvin rajusti nousemaan tuo käppyrä tuossa alussa, koska se apila sullaa nopeammin siellä, niin se tuottaa alussa enemmän siellä metaania, mutta sitten tuo heinänurmi tässä tapauksessa tavoittaa tuon käyrän tuolla jossain 15 tunnin kohdalla, no menee ihan yksin, eli loppujen lopuksi ei tuota enempää siellä metaania niin se apila, vaan tapahtuu niin nopeammin siellä. Sitten jos tässä oli siis puhtaat säilörehut, sitten kun vaihdetaan tämä seuraava kuva, tässä on käytetty kokkeen 2 seosrehuja, joissa siis heinänurmiseoksessa on 60%
heinäsäilörehua ja sitten 40% väkirehuja. Ja sitten taas apilanurmiseoksessa siitä säilörehusta 2/3 on korvattu apilalla. Ja kun siihen otetaan huomioon se, että sitä, siinä on sekaisin niitä molempia säilörehuja, ja sitten toisaalta siihen on lisätty väkirehua, niin tässä ei ole enää eroa niihin välillä sen pahemmin kokonaiskaasun tuotossa kuin metaanin tuotossakaan. Eli se myös selittää, miksi niitä kokkeessa 2 ei nähnyt sitä eroa, vaikka tuossa, tai no tietenkään siinä ei ollut eroa myöskään se metaanin tuossa puhtaan säilörehujen välillä, koska siinä ei mitattu sitä kokonaiskaasun tuottoa, niin siinä eläinkokeessa ei siinä voi nähdäkään, mutta tästä myös huomaa sen, että sen vaikutus ylipäätään tuohon pötsykäymiseen vähenee, kun ne sekoitetaan, niin ne ei ole enää niin selviä kuin silloin puhtailla säilörehuilla. Ja koska säilörehuja yleensä käytetään puhtaina, varsinkaan apilla, apilla yleensä käytetään nurmien kanssa seoksena, sen totta se myös näissä kokkeissa on käytetty seoksena, ja toisaalta väkirehuja pitää tehokkaassa maidontuotannossa joka tapauksessa käyttää, niin sitten siellä ei ole niin puhtaita rehuja siellä pötsissä, vaan se on aina seoksia. Eli yhteenvetona voi siis sanoa, että palkokasvit yleisesti ottaen tutkimuksessa lisäävät syöntiä ja sitten ne voi vähentää metaanipäästöjä. Tässä siis oli tietysti tutkittavana oli härkäpapusäilöreho ja puna-apila. Sitten voi tietysti olla muitakin palkokasveja ja niillä voi olla joillain sitten erilaisia vaikutuksia, että sieltä eikä voi enää sanoa yleisesti, että joillakin voi olla suurempiakin metaanipäästöjä vähentäviä vaikutuksia. Mutta tässä siis härkäpapuhan lisäsi syöntiä ja vähensi metaanipäästöjä syötyä kuiva-ainekiloa kohden, joka on sikäli kiinnostavaa, että lähtökohtaisesti oletetaan, että se niin kuin on suhteellisen vakio se kuiva-ainekiloa kohden. Se oli se tavallaan se oletuksen mukainen, eli koska siinä on vähemmän sitä kuitua, niin sitten siinä on enemmän muita sulavia aineita ja niihin käymisessä syntyy vähemmän metaania. Eli se oli se oletuksen mukainen. Puna-apila tässä ei, tai lisäsi syöntiä ja maitotuotosta, mutta se ei vähentänyt lehmien metaanipäästöjä ja jopa lisää niitä siinä toisessa kokkeessa. Mutta toisaalta se nyt oli kuitenkin verrattain pieni se lisäys, että ei se ole sillä tavalla ehkä niin merkittävä, jos otetaan huomioon, että sillä palkokasveilla on muita hyviä vaikutuksia, joista tuossa oli puhetta edellisessä luennossa. Ja sitten kuten tuossa oli puhetta niihin metaanipäästöjen kalvolla, niin tämä säilörehujen laatu vaihtelee vuosittain. Ja sen tautta tarvitaan useita mittauksia, joita voidaan verrata eri kasvilajeja keskenään. Eli se, jos tehdään yksi koe, niin siitä ei voi vetää sellaisia johtopäätöksiä, että jos se yhdessä kokkeessa laskee metaanipäästöjä tai kasvattaa niitä, niin kummastakaan ei voi sanoa sillä tavalla varmasti, että se tekee aina, vaan se toki tietysti siinä on myös se kokeen virhe, mutta siinä on myös se, että ne hyvinkin säilörehut voi olla hyvin erilaisia. Ja sitten, vaikka niillä joillain palkokasveilla tietysti voisi olla hyvin paljonkin metaania vähentävä vaikutus, niin jos se johtuisi siitä, että niissä on hyvin vähän sulavia aineita, hyvin paljon jotain sulavaa ainetta tai jotain sellaisia haitta-aineita, että ne vaikeuttaa sulatusta, niin siinä hän kävisi niin, että sitten se lehmä ei saisi siitä rehusta sitä energiaa, niin sen tautta tietenkin täytyy aina ottaa huomioon, että se metaanin vähennys ei ole sillä tavalla ainut tavoite, vaan pitää myös tarjota sille lehmälle siinä rehussa ne tarvittava ravintoaineet, eli sen tautta tässäkin hankkeessa on ollut tavoitteena tutkia, että voiko palkokasveilla vähentää metaanin tuotantoa ilman, että maitotuotos pienenee. Ja sehän tässä saavutettiin, että maitotuotos tässä ei pienentynyt millään ruokinnalla. Se lisääntyi tällä härkäpavulla ja apilallakin se maitotuotos lisääntyi, vaikka energiakorvattu maitotuotos oli hyvin vakio. Kiitoksia tästä. Kiitos. Kiitos todella paljon. Kyllä me taas kuultiin aivan loistoesitys ja myös nähtiin, kuinka monimutkaista
on tehdä tutkimusta. Ja nyt oli lehmät siellä ja että ne käyttäytyy niin kuin tutkija toivoi, niin siinä on omat haasteet, kun ei niitä voi käskeä ihan nyt toimi näin, että kasvit pysyy siinä maassa paikallaan. Katson askoa ja että sillä lailla tämä on kyllä hienoa tämä luonnon kanssa yhteistyö, eikö vaan. Ja mutta on haasteita, mutta siinä on varmaan se viehätyskin sitten. Tutkia näitä luonnon erilaisia vaikutuksia ja huipputulos, että härkäpapu tosiaan sitten vähensi metaanipäästöjä ja lisäsi tuotosta ja jopa sitä energiakorjattua tuotosta, jota hienosti meille selostit. Tämä oli hieno oppitunti. Mulle tuli semmoinen ajatus tässä, että kun paljon haluttaisiin sitä, että lehmät laiduntaisi. Joo. Ja sitten jos ajatellaan nyt näitä erilaisia nurmia ja luonnonhoitopeltojakin vaikka ja näin, niin siellähän tuppaa käymään niin, että osa sit kasvillisuudesta sitten korsiintuu. Kyllä. Niin miten näet, että jos nyt kannustettaisiin laidunnukseen ja hyödyntämään näitä niin kuin ympäristönurmia, niin miten siinä kävisi tuon metaanipäästöjen kanssa sitten? Tavallaan oletettavasti, jos ne on huonosti sulavia nurmia sellaisia, niin sitten se toki voi olla, että se tuottaa enemmän metaania. Yleensä jos käytetään väkirehua, sillä saadaan vähennettyä metaanipäästöjä, mutta siinä toki on se huono puoli, että jos käytetään paljon väkirehua, sillä ei voi hyödyntää niitä nurmia, kun se on kuitenkin se tavallaan, mihin voidaan tätä merehtiöitä nimenomaan käyttää, että ne muuttaa sitä nurmi tai muuta tällaista korsimaista rehua. Rehua käyttää siihen, mutta sitten tietysti jos käytetään taas sellaisia hyvin sulavia laitumia, niin sitä siinä ei ole sitä ongelmaa, jos on semmoista tehokasta lajunnusta, että niitä nurmia viljellään tehokkaasti ja sitten ne lajunnetaan ja sitten niitä tarvittaessa niitetään sillä tavalla, että ne ei ole liian korsiintuneita sillä tavalla. Sitten jos on semmoisia luonnonhoitopeltoja tai tällaisia jotain perinnelaitumia, niin niissä tietysti voi olla niin korsi. Niin, että koska tässä sulavuus on heikompi, niin mä ymmärsin, että silloin se metaanipäästö voi olla korkeampi. Mutta tässähän tulee nyt esimerkiksi tämmöinen niin sanottu rotaatiolaidunnus, eli aina siirretään sitten karjaa sinne, missä niin kun se on niin kun sulavinta se rehu, niin sehän edesauttaisi sitten myös metaanipäästöjä. Kyllä joo, sitähän Suomessa ehkä ei ole niin tehokasta monesti laajunnus. Ulkomaillahan saattaa olla hyvin sellaista, että joka päivä vaihdetaan laajunta silleen hyvin tehokkaassa mittakaavassa. Kyllä, mutta on sitä niin kuin tutkittu ja sitä on nostettu. Niin tuli mieleen, että tässä kyllä, on yksi hyvä asia siihenkin. Että, ja se, että lehmät voi hyvin, koska ne tuotti paremmin niin kuin tässä niin kuin härkäpapun ruokinnassakin, niin se oli vain positiivista. Tämä oli todella niin kuin rohkaiseva ja toivoantava tulos, mitä tuossa meille esittelit, eikö vaan? Ja. Kyllä. Joo. Toki olihan se, voi toivoa, että se olisi niin kuin selvemminkin vähentänyt sitä, mutta se on ehkä tavallaan kuitenkin sitten liikaa toivottu. Kuten se, ja joka tapauksessa ne vaikutukset on aika pieniä, että niillä ei saa sellaisia, ne on niin kuin prosenttiluokan vaikutuksia, ei sinne saa sellaisia 10% vuotoksia sellaisia metaanituotoksia missään tapauksessa kuitenkaan. Niin. No niin just, ja lehmä on lehmä, ja ne toiminnat on semmoiset, että niihin on varmaan vaikea niin kuin niihin on tavallaan vaikea vaikuttaa. Niin, toki siis esimerkiksi rasvallisilla voidaan saada suurempia vaikutuksia, sellaisia on tutkittu. Joo, mä muistankin, mutta et just, että siinä on tärkeää, että se eläinten hyvinvointi. Kyllä sekin on tärkeää, että se edellä varmasti tehdään näitä, ja yritetään sitten vähentää näitä ilmastonmuutoksen negatiivisia vaikutuksia ja sitten lisätään niitä positiivisia. Ja niitähän on nyt tässä teidän kummankin tosiaan keskustelussa tullut esille. Ja ennen kuin mennään yleisökysymyksiin, mennään ihan just, niin mä halusin teidän niin kun ajatella vielä tämmöistä kysymystä teille kummallekin, että miten kun nämä säävaihtelut nyt on suurempia, niin miten ne haastaa niin kun tutkijaa, kun sulavuus muuttuu tai sitten tulee niitä märkiä kausia ja onko ne avuksi vai hidastaako se tutkimusta ja tarvitsee sitten lisää vuosia, että kun on tämmöisiä äärisäitä, niin eikö tämä niin ilmastonmuutos vaikuta myös tämän tutkimuksen niin edistymiseen? Mulla tuli tämmöinen mieleen tässä, kun teitä kuuntelin. Niin, kyllä. Lyhyt vastaus, että päästään. Vaikeuttaa tulosten yleistämistä. Niin. Toisaalta sitten nämä tämmöiset äärisäät, mitä tässä on nyt ollut, kovat kuivat kesät, niin tietenkin ne voi olla niitä, mitä on tulevaisuudessa. Niin. Ja antaa sellaisia tuloksia, mutta että kyllä siitä on ollut paljon hankaluutta, kyllä täytyy sanoa, tämän tutkimuksen tekoon.
Kyllä. Tienen puolellakin joo, tavallaan, että haluttaisiin ehkä semmoisia tavallomaisia rehuja mieluummin kuin semmoisia kovin äärevissä olevissa suhteissa tuotettuja rehuja, kun niitä on sitten vaikeampi yleistää tosiaan niitä. Kyllä näin, että tulee näin mieleen, niin kuin itsekin vanhana tieteentekijänä on myös Askon kollega ja maalliskemisti ja fyysikko tuolta täältä meidän maatalousosastolta, mutta niin tulee vaan mieleen, että lisää tarvittaisiin pitkäaikaiskokeita ja myös niin, että se viljelykierron merkitys on siellä sisällä ylipäätään, että ei ole enää vuosi tai kolme vuotta, vaan että semmoinen 5 vuotta minimissään. Se voisi vielä kommentoida niin tuohon, että tietenkin se, kun on hyvä suunnitelma siihen tähän kun kasvivuorotukseen, niin sitten se voi olla, että sitä ei pystykään toteuttamaan sen takia, että tulee. Tämä on varmaan niin käytännön viljelijöille ihan tuttua. Kyllä. Ja nyt jos katsotaankin näitä kysymyksiä, niin tässä on tarkentava kysymys ensinnäkin termeistä. Esityksissä on puhuttu palkokasveista, nurmipalkokasveista ja palkoviljoista. Ovatko ne sama asia vai mikä niiden ero on? No niin, kumpi teistä vastaisi? Eli tämä on ihan mielenkiintoinen kysymys. No siis palkokasvit on tavallaan, ne molemmat on palkokasveja. Palkoviljat on niitä, jotka tuottaa ensisijaisesti siementä, semmoista, jota käytetään niin kuin joko rehuksi tai ruuaksi. Ja sitten taas nurmipalkokasvit on niitä, joita käytetään lähinnä sen biomassan takia. Eli siis apila on tyypillisesti tai sinimaito on nurmipalkokasvia. Ja sitten härkäpapu, vaikka sä käytät tässä säilörehuksi, niin se on ensisijaisesti kuitenkin palkovilja, koska se tuottaa sitä. Siitä otetaan pavut vaan vai? Että ei olekaan sitä parsibiomassaa? Siis toki säilörehut otetaan kaikki, niin, mutta se niin kuin on kai ensisijaisesti pitäisi ajatella palkoviljana, koska niin, sitä käytetään myös ihmisravinnuksessa. Se on siitä vähän semmoinen niin kuin kamsi niin kamsa. Eikö vaan? Mutta näin, joo, hyvä vastaus. No, niin, sitten seuraava yleisökysymys. Kiitos. Onko Suomessa mahdollista viljellä muita nurmipalkokasveja kuin puna-apilaa? No, eikö tässä näytetty, että on kai sentään? Niin, mitä sulla oli siellä mukana? No, siinä ei ollut, meillähän ei ollut tässä kuin se härkäpapu, joka nyt tässä on kuin se nurmipalkokasvi, mutta siis toki on ainakin sinimaita, sitähän viljellään kuitenkin Suomessa. Sitten lupiniakin voisi viljellä ehkä rehuksi. Mutta se on taas, sitten onko se taas, se on palkovilja, niin se on totta, se tuottaa siementä. No lähinnä ehkä sinimailainen ja apila nyt on niitä, mitä täällä on. Valkoapila on. No totta kai valkoapila, joo. Nämä, mitäs muita, niitä on alskeapila ja apiloita. Niin. Apiloita, mutta toki siis sinimailassakin voi viljellä, sehän tulee maailmalla on enemmän viljelty kasvi kuin nurmi, tai apila. Tai puna-apila. Niin, siinä vaan, että se lähinnä Etelä-Suomessa kai kyllä päälle. Se, ei se tietenkään voi. Ei oikein talvehdi kunnolla sitten, jos mennään vähän pohjoisempiin olosuhteisiin. Näin mä oon ymmärtänyt tai kokenutkin. Näin. Onko meillä sitten muita kysymyksiä tuolla tulossa vielä? On. Kohta tulee seuraava Askolle. No niin. Jääkö palkokasvien kokonaisvaikutus hiilen ja typen sidontaan plussalle vai miinukselle? Nyt tuli paha. Sulla on niitä plussia ja miinuksia ja sitten on hiilikin otetaan mukaan. Niin siis tuloksethan nyt vaikutti typpioksidin osalta, että siinä ei ollut eroja. Mä en osaa vastata tuohon, että se sitten pitää katsoa nämä typpitaseet, siitä ei ole valmista tulosta tuohon. Nimittäin se typpioksidipäästö ei ole ainoa typpitappio, eli se N2-kaasua myös voi karata. Ja niin en pysty vastaan tuohon varmasti vielä. Nyt mä heitän N2-päästön. Totta kai se on aina niin kuin päästö pois siitä niin kuin typen ääreltä, mutta sehän ei ole kasvihuonekaasu. Ei ole. Niin kuin ei ole, mutta se niin kuin tietenkin vaikuttaa siihen mahdolliseen esikasvivaikutukseen ja sillä tavalla. Että. Joo. Mutta kyllä mä niin kuin ajattelisin, että se typen osalta periaatteessa pitäisi jäädä positiiviselle sitten hiilen osalta, niin en usko, että sillä on niin kuin suuntaan ehkä toiseen vaikutusta. Niin kuin hiilen kertymisen kannalta tämä on se, niin ainakin noin lyhyellä aikavälillä ajattelisin, että
Jos se esikasvivaikutus olisi hyvin iso, niin sitten voisi ajatella, että voisi siihen hiilen kertymiseen, mutta sitäkin yritetään sitten tuossa kokeen lopussa mitata niitä. Saanko mä vielä uudelleen sen kysymyksen? Mä vielä katson, mitä siinä oli Askolle, niin palkokasvin, just palkokasvin kokonaisvaikutus. Niin mä mietin näin niin kuin... Tämä oli nyt palkoviljoja koskeva, meidän kenttäkokeita koskeva vastaus. Sitten jos puhutaan palkokasveista yleisemmin ja nämä nurmipalkokasvit ja sillä tavalla, niin sitten tietenkin se on niin kuin, vähän niin kuin eri mutta asia. Eikö se niin kuin ole parempi maan hiilensidonnalle ja jotenkin tuli sellainen tunnelma, että myös sille niin kuin, typen sidonnalle ja niin kuin biogeeniselle kierrolle jotenkin, jos siellä on näitä niin kuin palkokasveja, biologista niin kuin typen sidontaa ja sitten vielä jos ajatellaan niin kuin juuri dynamiikkaa ja juuriston kasvua ja näin, niin tuntuisi, että eikö me plussan puolella? No kyllä se näin, mä ajattelin, että näiden koetulosten perusteella, mutta että periaatteessa näin pitäisi käydä, typen kierto vilkastuu mikrobi. Toimintamaassa vilkastuu sen rakennevaikutukset ehkä niin kuin palkoviljelyllä olisi ehkä sen typen kautta. Erityisesti nurmipalkokasvit sitten voi olla liittyen siihen nurmiviljelyyn. Mm-hmm. Erityisesti on, niin kuin, se on hyvin tehokas maanrakenteen parantaja, niin tämmöisiä ajatuksia tulee mieleen. Sitten vielä semmoinen kysymys, kun nyt puhutaan just, että tämä typpi, niin kuin, sehän hajosi niin kuin jotenkin nopeammin, alkoi hajoamaan nopeammin näin. No. Niin, eikö ole näin, että sitä suuremmalla syyllä se maa pitäisi pitää kasvipeitteisenä ja elävän kasvipeitteisenä niin, että sitten kun sitä rupeaa vapautumaan, niin eikö sitä aika nopeastikin meillä on leudat talvet tulossa ja näin, ettei se sitten karkaa ennen kuin kevätkylvölle päästään niin kuin seuraavan kasviin. Joo, niin, eikö täällä ole vielä, niin kuin, että hyöty saada enemmän kiinni, kuin sulla on sitten se syyskylvönen kasvi perässä tai keräjäkasvi tai joo, keräjäkasvi, sen takia me laitettiin niitä keräjäkasveja. Joo. Mutta se niin kuin potentiaali tosiaan. Myös tämä nopea hajoaminen saattaa tuottaa näitä, mikrobit tuottaa näitä lima-aineita, jotka ainakin lyhytaikaisesti on niin kuin rakenteen kannalta kestävöitä aggregaatteita. Joo. Hienoa. Nyt meillä on yksi taas kysymys tuolta yleisöltä. Kiitos paljon näistä kysymyksistä. Eli entä elinkaariset päästöt, jos huomioidaan myös teollisten typpilannoitteiden hiilijalanjälki? No tähän nyt sitten tämä Sanna Hietalan esitys, joka jäi tältä illalta pois, niin olisi varmaan niin kuin vastannut paremmin, mutta että kyllä mun käsitys on, että jos nämä otetaan huomioon, niin sitten sen pitäisi jäädä selvästi plussalle. Tämä tuntuma kyllä minullakin on ja siinä mielessä, kun maatalouden ilmastopäästöistä puhutaan ja mitä lasketaan sinne maatalouden piikkiin ja mitä ei, niin näitä lannoitteiden valmistusta ei lasketa sitten toisaalta taas. Tämäkin on tämä laskenta semmoinen, että sen pitäisi nähdä tämä kokonaiskuva ja mitä te tänään hienosti olette tuonut esille, niin kysymys on hyvin kompleksista asiasta ja ollaan luonnon kanssa tekemisissä, niin niin miten saadaan semmoiset hyvät indikaattorit osoittaa myös, jos mä ajattelen nyt viljelijän kannalta sitä myös, että todennetaan ne hyvät asiat, ilmastoteot, niin pelolla kuin sitten navettaruokinnassa, niin se on aika muista niin kuin tiedettä ja ei mitään yksinkertaista rakettitiedettä, sanotaan nyt näin. Vai siis se on rakettitiedettä, kuin päivisessä sanotaan. Mutta kuitenkin näin, että on vaikeaa on, mutta hienoa, että olette edenneet asialla ja hienoa, että on ollut tämä Hanke for Life ja on saatu näitä tuloksia. Ja näissä on vielä paljon tulkittavaa, näin mä oon ymmärtänyt, että tutkimus jatkuu ja saatte sitten kiteytettyä vielä. Katovuosiin tai siihen, että ei pystytäkään tuottamaan sitä siemensatoa, mitä niin kuin oli tarkoitus tuottaa ja mikä olisi sitten vaikka elintarvikkeeksi tarjolla, niin sitten tosiaan nämä eläimet on hyvä siinä, että ne pystyy sitten jollain tavalla hyödyntämään sen. Kyllä, että näin kun mennään kohti kestävämpää ruokajärjestelmää, niin tämä maataloushan on kiertotaloutta. Meillä on nämä biologiset kierrot, biogeeniset kierrot ja sitten siellä on vielä tosiaan eläimet tulee avuksi sitten biomassojen hyödyntämisessä ihmisravitsemuksen kannalta. Mutta mikä on se balanssi
sopiva balanssi sitten niin kuin ihmisterveydelle, maaperän terveydelle, meidän koko maapallon terveydelle. Niin tässä on vielä sitä hakemista, sitä win-win-win asiaa. Mm. Asiaa. Ja onko meillä sitten vielä, onko realistista päästä siihen, että palkokasveja tuotettaisiin ruuaksi suuremmassa mittakaavassa edes tulevaisuudessa, kun niiden viljelyvarmuus on heikko? Mm, hyvä. Hyvä nosto. Niin, siinä, kiitos kysymyksistä. Totta, niin. Tosiaan härkäpavulla vaihtelu on suurta ja viljelijät on niin kuin reagoinut tähän selvästi. Herneillä se on viljelyvarmuus vähän parempi ja se on nyt lisääntynyt se, selvästi. Että, mutta se, että mitä varten härkäpapu ei ole niin hyvä, niin se tietenkin vaatii vähän selvittämistä vielä. Se vaatii vielä ja kyllä meillä paljon panna toivoa varmaan näille kasvijalostajille myös, että me saataisiin semmoisia viljelyvarmoja lajikkeita. Ja sitten siinä on se, että tässä puhutaan just tästä, että on tämmöisiä kuivia kausia, tietysti myös märkiä kausia, mutta jos on esimerkiksi kuivaa ja kuumaa, niin tämä on tietenkin myös muualla niin kuin suuri kysymys, että kun tuossa kuuntelin aikaisemmin syksyllä luentoja palkokasveissa seminaarissa, niin siellä aika paljon puhuttiin näistä just, että on tutkittu sitä, että mikä kasvissa saati sen kuumuuden tai kuivuuden kestäväksi näitä genetiikkaa, siis tutkittu aika paljon ja selvitetty, että miten voitaisiin jalostaa sellaisia paremmin tulevaisuuden kuumia kesiä kestäviä palkokasveja, että se on niin kuin muuallakin. Tuo kuumuus on kyllä semmoinen. Tietenkin sitten, jos ajatellaan kuivuutta ja märkyyttä, jotka oli tässä haasteena, niin kyllähän me siihen voidaan vaikuttaa, kun me satsataan tähän kestävän vesitalouden hallintaan. Eli laitetaan ojastot kuntoon ja sitten kerätään vettä, kun meillä kuitenkin sataa enemmän kuin haihtuu, niin vaikka niihin kostekkoihin tai uomiin. Ja sitten kun tulee kuivakausi, niin meillä on kastelun mahdollisuus. Eli sillä laillahan me voidaan niin kuin saada tätä viljelyvarmuutta ja niin kuin viime kesänäkin, olisi ollut iso asia, jos nämä härkäpapukasvustot olisi voitu kastella, mutta kun ne kuivui ja sitten tuli ne märkyydet ja näin, niin ne meni ihan pommiin. Eli kyllä tämä kestävä vesitalouden hallinta on yksi iso asia, jota meidän pitäisi niin kuin ilmastonmuutoksen sopeutumisen kannalta enemmän alleviivata. Ja sitten kun me sopeudutaan ja saadaan ne kasvit kasvamaan, niin sitten me myös hillitään, että ne käy niin käsi kädessä. Se liittyy kyllä maan rakenteeseen sillä tavalla, että kuinka nopeasti juuret pääsee kasvaan sinne syvälle maahan. Joo, ilman muuta. Ja sitten härkäpavulla ja herneillä on erilaiset juuristot. Härkäpavulla on sanan kuin paksumpi. Voi olla, että se, ja sitten se ehkä käyttää enemmän energiaa siihen typen sidontaan, niin ehkä se ei pääsekään riittävän nopeasti sinne maahan. Riittävän syvälle, missä olisi niin kuin vettä paremmin saatavilla verrattuna sitten herneen, vaikka ne on niin kuin paljon hentoisemman näköiset, niin ehkä sitten pääsekin sinne veteen käsiksi paremmin. Niin. Tämä oli ihan spekulaatiota. Joo. Mutta kaikki nämä tiedot lisää sitten meidän ymmärrystä ja osataan sitten ohjata oikeisiin ratkaisuihin, kun me tuotetaan ruokaa ja papuja pallon parhaaksi, niin kuin nyt sanotaan. Onko meillä vielä kysymyksiä? No niin, onhan meillä. Kiitos tästä. Olisi erinomaisen tärkeää, että ilmastovaikutusten mittaamisessa keskityttäisiin entistä enemmän tutkimaan erilaisia viljelykierron strategioita. Palkokasvien ihan uusi potentiaali kierrossa voitaisiin saada esille. Samoin resilienssi voisi paljastua. Niin. Puhuttiinkin tuosta viljelykierrosta ja sen merkityksestä. Tämä on juuri varmaan näin, että se pitäisi olla pitkäaikaisia kokeita ja viljelykiertoja. Ja onko teillä lisättävää tähän? Ei ole mitään lisättävää. Niin, tämä on varmaan näin. Että, sen verran tuli mieleen, että tuossa oli just siinä, että kasvin jalostuksessakin, siis kun apila vaikka on yleensä jalostettu puhtaan, niin sitten oli esitys tuolla, jotta sitäkin pääsi enemmän jalostaa, niin kuin tutkia, miten se selviää siellä seoskasvustossa, kun sitä viljellään seoskasvustossa, jotta se ei ole puhuttana viljelty. No sitä sanaa ei ole vielä käytetty, eli seoskasvustot. Kyllä, just näin. Viljelykierrot ja seoskasvustot. Siitä sitä resilienssiä tulee. No, tässä oli hyvä tämä loppukommentti haastaa lisätutkimuksiin. Ja alkaako meillä nyt aika sitten pikkuhiljaa käydä loppuun? Onko meillä vielä kysymyksiä siellä? Eli meillä taitaa olla sitten ihan
kiitosten aika, eli kiitos heitä näistä esityksistä ja keskusteluista ja kiitos yleisölle todella paljon kysymyksistä. Meillä on ollut hieno ilta maailman ruokapäivänä ja jos ajatellaan mitä me ollaan tänään kuulleet, niin kyllähän palkokasvilla on mahdollisuuksia. Eli me voimme torjua ilmastonmuutosta, kasvihuonekaasupäästöjä voidaan vähentää ja typpikiertoja, typen niin kuin saatavuutta ilman niitä fossiilisia polttoaineita ja niillä sidottua niin kuin typpeä tuolta ilmakehästä ilman sitä ja korvataan se sillä biologisella typen sidonnalla, jota palkokasveilla on, niin me voidaan näitä kasvihuonekaasupäästöjä vähentää. Eli torjua ilmastonmuutosta. Me voidaan parantaa maan rakennetta ja resilienssiä ja monimuotoisuutta erilaisin viljelykierroin ja myös mikroobista tykkää näistä palkokasveista ihan varmasti. Näin mä uskoisin. Ei me ole paljon tänään puhuttu siitä, mutta kuitenkin. Ja ylipäätään sitä kautta sitten me voidaan parantaa ruokaa turvaa tinkimättä sitten siitä ruoan ja rehun laadusta. Et sekin oli tosi hieno niin kun todeta, että rehun laatu ei heikkene ja päinvastoin eläimet voi paremmin ja lypsää paremmin. Eli kyllä tässä oli paljon todella hyviä viestejä ja semmoisia toivoa antavia viestejä, kun tässä nyt summaan yhteen tätä iltaa. Ja meille on tosiaan tärkeää, että löytää ne ratkaisut, jotka edistää ihmisen ravitsemusta, kasviravitsemusta, eläinravitsemusta, maaperän terveyttä ja me löydetään ne yhteiset ratkaisut. Eli näillä sanoilla haluan alkaa päättelemään tätä iltaa ja ollaan kuulolla ja tsempataan tutkijoita ja meillä tulee olemaan uusia hankkeita ja maailma ei ole vielä valmis, mutta meillä on jo paljon hyvää tietoa, jolla me voidaan edistää maatalouden kestävyysmurrosta. Eli kiitos teille kaikille osallistujille ja tsemppiä Leg for Life-hankkeen loppupäätelmiin. Ja näin toivotan teille hyvää syksyn jatkoa. Kiitos paljon.